heti liven alkuun. Urjavaara osa 100 ja alkaa tällä lailla, että Farming Simulatorin on tullut päivitys 1.11 ja olemme ladanneet alle megatavun ja 668 jäljellä. Kyllä tämä tästä odotellaan nyt vain rauhassa. Tätä on nyt ladattu 10 minuuttia noin. 8 tuntia jäljellä. Mitä hittää? Kyllä lähtee. Mikä tätä nyt vaivaa? Download cancelled. After restarting the download will be retried. Koitetaan uudestaan taas. Halo? Kysy product keytä ja sitten päättikin, että etpäs tarvikkaan. Ai nyt se... What? Ja move se kova. Joo, iltaa tosiaan patteja, SPSP ja CC-bukeja ja kaikkia ja näin. Mä laittelen servua tulille. Mulla on 1.10.1.1. Miksi se yritti mulle 1.11 asti, koska mä en oo laittanut mitään niitä horssikoodeja, kun ne on, siis mullahan olisi se horssi kyllä, jos mä laittaisin sen. Mutta nyt ei voida laittaa, kun ei kaikilla ole sitä kuitenkaan. Niin. Tässä kiitoksia followista. Mm. Tässä toi. Joo. Mä laitan näin. Hetki, mä laittelen servutti, kun mä en muista salasanoja. Ja... Miumousa. Seurasi. Miumousa, joo. Se on se streamer. Ai, okei. Okay. Joo. Hei, moi. Ei, se oli vissi joku XP. 1.11 vaikkeelle betaa. Okei. Okay. Naisystävä tai jotain, mutta kuitenkin. Aki, we have technical difficulties. Päivä. Miettikö te jollekin omalle kanavoille? Niin kun... varmaan pitää. En ehkä välttämättä tarvitse. Nyt mä sain ehkä sen, mutta tämän pitäisi, mulla on näköjään ihan väärä otsaketkin. Mä voin otsaket ja muut hoittaa. No niin, tässä näemme. Current version ja updated versionin ja installaa, mutta vaan kun ei se oikein halua installaa, mutta säätömensseliä. Onko sulla joku ongelma mahdollisesti? No ei vissi jotenkin päivity tämä peli, mutta ei tässä nyt sen kummempaa tietenkään. Aija. Mutta jos katsot jälkitallenteesta, niin kansi koittaa sitä vetää sitä skipata tavallaan sillä lailla siitä niin, että ei halua pääse meininkiin. Olemmeko me liveissa? Meillä on liveit ollut tässä jo. Että hyvää liveäkin. No niin, kiitos. Niin sulla ei ole vielä liveä, mutta eikö sä meinannut liveä kanssa? Joo, pitää laittaa kilpaileva lähetys heti päälle. Ehdottomasti. Ja Beltsikin siellä taas paikalla. Ja... Painaa. Kalle sen osa 100 ja niin sen 100 numeron jälkeen piste. Eikö onko se piste? Ei ole piste. Heti tulee valitusti. Jääksi hihkaisessa, kun haluat palaa. Joo, saa nyt ehdottaa muokata ihan sama. Joo. Onko se noin hyvä vai laitanko jotain muuta? No muuten on joo, mutta sinne osa 100, niin sinne se piste. Mutta en mä tiedä, onko se vitsissä väliä. Niin. Kato, osa 100 pisteitä. Niin, sillä lailla ne muutkin nämä on. Pitäisikö muuten... Mun pitää katsoa, millä lailla ne mulla edes on. Mä käyn nyt tuolla. Että ei ole säätöä. Ei tässä ole. Tää on vaan tällaista alkumähinää tässä. Sellaista häppensmähinää. Okei. Itse asiassa sen väliä täällä Twitchin puolella. Mä laitan sen YouTubeen sitten eri nimellä. Se on oikein tosi hyvä asia. Ihan sama. Mutta tämä alkoi lataamaan 10 minuuttia nyt vain näyttää ajaksi, niin tämä on niinku jo ladannut jonkin verran. Mun piti siitä pelin päivityksestä, mutta mä muistin, että sulla on Steamissa, niin mä luulin, että se päivittyy automaattisesti. Eihän mä muistanut, että sulla on. Joo, ei mulla ole Steamissa. Eikä mä ole ajatellut, että sinne tulee niin kuin nyt päivitystä, kun ei ole vielä sitä horssia, mutta tuliko no joo, mutta siitä tuli ilmoitukset tonne joka kanavalle siitä päivityksestä. Seurataan kans kyllä mielenkiinnolla, mitä Alluksi tuo gigantista. Ai lähtikö hän giganttiin? Se lähti ostamaan S-selvyä ja 100 kaapelia. Oliko siinä 100 paikka? On, siinä on.
Katso kuvasta. Maito WhatsAppissa on. Joo, mä kehuinkin jo sitä. WhatsAppissa? Siinä... Joo, mä kehuin niitä kuvia, joo. S-Bakerkiä syö. Niin siinä pelaa. On. Siinä näinpä. On. Näinpä. Joo. Ei niin. Toi on kyllä niin nykyaikaisen näköinen heti, niin kuin saatana puutaloustunnilta, niin elektroniikkakurssilta toi piirilevy. On kyllä, juu. Mä en halua edes näyttää mun koneen sisältöä. Sehän täytyy sanoa, että toi on aika tommonen, niin kuin, ei se kauhean pilyne ole. Ihan puts, puhdas. Se on ehkä se ainoa hyvä juttu tossa koneessa. Saatko tuota jollain tavalla tajuttua tätä updatea menemään jotenkin vippaskonsteilla lujempaa? Ei taida saada. Mutta joo. Minäkin tässä latailen noita sun modeja juuri. No, aina kun maailma ahdistaa, mä heilutan etukäteen. Munaa, se helpottaa, se on rytmimuna. Rytmimuna. Niin. Ja vaikka olen valkoinen, mun munani on musta. No niin. Mäkin lataa sitten, tosiaan ensin lataatte mun modit, sitten korvaat sen urjavaara, minkä laitoin erikseen. Joo, mä oon mulle modin lataaja. Päivitetty urjavaara ja se tulee se päivitetty versio sitten modhubin kautta kyllä sitten. Niin sehän oli siellä vissiin jonossa. Joo. Jonottelee noita trikkereitä. Trikkereitä tosiaan vissiin. Fiksaaltu siellä. SP on ollut touhuilla. Onko toi Aki ollut sulla pitkään toi alueella tallentava kameravalvontakyltti? Ei, se on aika uusi. Joo, aika hauska. Eikö? Naurattaa. Niin. Mitenkäs, muistaaksä, mä likkasin sulle sen semmosen sounddeckipardijutun? Joo, sen. Se oli kyllä hieno. Eikö olisi aika kova? Olis kyllä. Kesä mennyt, Jarno pelaa kysyä. Kesä on mennyt tota noin niin... Eikö se tässä, aika lailla ole Twitch-tulopudjetissakin? Kyllä se no. Niin kuin menisi niihin ihan hyvin, joo. Meneekö hyvissä? Että kun sitä silloin mietittiin, että mitä voisi rahoja mitä? Ostaa. Niin, että mikä olisi... Toi olisi niin kuin tommonen aika hyvä. Mutta oho! Mutta oon mä ostanut jo tämmöisen mokka. Katsotaan, laitetaan sitäkin tuohon lähetykseen. Tää on tällainen pelien päivityssimulaattori. Ei varmaan ehkä näy kauhean hyvin tässä. Tää on hyvä tää Farming Simulaattori, niin tää on myös tällainen Game Update Simulaattori. Niin tää on tää. Kun aina. Kato, juuri näkyy. Oho. Haloo, missä mikä? Mulla on melkein päivitty jo. No niin, oli hyvää ruokaa. No hyvä, kun oli hyvää ruokaa. Hyvää ruokaa on hyvää. Mäkin tykkään hyvästä ruoasta, kun se on hyvä. Oh shit. Mut joo, kyllä mullakin nyt melkein jo paris minuutissa sitten, kun tarpeeksi kauan odottaa ennen kuin alkaa laskemaan, niin... Niin sitten siitä se loppu pari minuuttia, niin meni paris minuutissa. Näitä ei laitettu vielä. Mitä sä ootte tänään päivälliseksi syönyt? Mä söin pari käpylehmää. Haloo. Lasagnea eilen tehtyä. Eilen illalla oli kello 11 vissiin valmista. No niin. Tai joskus siinä mä laitoin Jarkolle kuvan. Aika myöhään vedit. Joo. Siinä sitten vedettiin päivällinen. Kaalilaatikko, ai että. Kaalilaatikko olisi kyllä. Nyt alkoi soimaan päässä se sontsan alla. Ai että. Kaalilaatikkoa, monta kuutiota. Lihapiirakka ja sisko maksaa makkaraa, kun tihuttaa. Ja Pekka Pouta on lomalla. Haluaa. Lähtee aika hyvät tuet sieltä. Mulla ei olisi mitään ongelmaa, jos ei olisi määriä sanaa. Asiat pahenee aina vaan. Rakastuin näet tyttöön painavaan. Asiallinen. Ei oo sottosta paljon iloa, kun muija painaa 500 kiloa. Toivo. Eikö se ole aika raju? Tämä on kyllä semmoinen spektaakkeli, että Miika olisi voinut melkein tehdä tästä jonkun YouTube-ilmoituksen. Kyllä. Joo, olisi pitänyt, mutta mä oon informoinut 99 osassa. Mutta mä menisin tehdä kyllä jonkun tuota... Shortsi olisi ollut aika hyvä. Mm-hmm. No eikö kaikki lyhyet videot taida mennä nykyään automaattisesti? Ei, niissä pitää olla se väärinpäin kuvasuhde. Ei ne ole muuten sortteja. Joo. Niin, joo, se on sitten... Tekee servua.
Mä laitan no, teille YV-nä. Ei sillä ole kiirekään. Gigantti on 7 auki. Ai se. Pitää kumminkin Joensuuhun ajaa 125 no, niin, näyttää olevan lasissa. Hetkinen. Varmaan moottoritiellä. Joo, on varmasti. Ajaa Saksassa auto painaa pitkin. Ai ai. Noin, laitoin YV-nä Discordissa. Joko sä käynnistelet? Siellä joo, täällä on serveri päällä. Ollut jo tunni. Huhhuh. No se on pitkä aika. Rahat ei ole vielä. Niin pitää mennä My Farmiin. Mm. Meillä on sitten rahaa huima 11 tonnia vähän vajaa. Ja... Sitä mä meinasin, että onko siellä edes meille tekemistä. Mutta on. Sehän on ihan sivujuhanne. Esimerkiksi mä voin paalata. Urjan rinteitä voidaan tehdä. Ja... Kuinkas monta episodia sä oot nyt puinut tätä yhtä peltoa? Ei, tää on eri pelto. Tätä on 2 osaa puitu tätä. Oho, joo. Mä oon mun mielestä kattelut, että sä oot aika pitkään noita ne harrastaa. Joo, me harrastetaan paljon. Taitko kehuja siitä puimuripaalaamisesta? Joo, tää on tosi hyvä. Sitä tällä ai se on sulla menossa, okei. Okay. Nää on niin kun tuli multiplayeriin, niin täällä pitää laittaa nää letkut uusiksi saman pelin. Nyt meillä on puimuripaalausta taas. Laitetaan nyt sitten äänet tännekin puolelle. Hyvää heitä Akilliveenkin. Päivää ja heitä ja moikka. Ajaa tää vielä valkopäivittämään jotakin. No, peltsille morjesta tännekin puolelle. Aakin mikki suu. Morjesta päivää. Ajaa, sori. Pääsiks me tonne? Jätsin kaako paalaamaan vähän venäläisiä CS-puolelle. Ai et. Hei vaan, moi Salkonen leidille. Mulla pyörii, jos täytätte lasin, niin tahdon kertoa. Ei niin. Vintillekin morjesta. Tähän nyt on vähän tämmöstä sopivan sekavaa, kun on 2 liveä ja 2 chatit, mutta hei, pitäisikö mun restarttaa servu heti alkuun ennen kuin te tuutte? Mulla on vesi Deadsonet. Joo, siitä vaan. Juu, täällä on 1 000 000. Ei helvetti. Mä ajan tonne toiseen päähän. Haluhan voi samalla ostaa ratiin ja polkimet sieltä Giganttia. Se kirosi, että kun tuli nyt jo kallit tietty, kun meni 150 euroa paljon. Joo, 150. Vaikka ei sen. 150 ja 20 pois. Euroa, mitä ne maksoi? Sitten se tulee itkeen taitaan. Niin, se ei siellä ollut kuin sellainen 2000 metrinen kela. Joo, tommosen 100 kaapeliin. Samsungin Terasen Evon mä sille nyt linkkasin. Joo. Antaako tää mennä Quitgameillä nytte? Mulla oli joku homma, näytti tuolla Gigantissa olevan paikan päälläkin. Niin. Mitä mun piti? Niin se tuolta noin. Toivottavasti sattuu joku aivosolotomaava myyjä sinne. Niin. Niin jo. Laitan kahden harvaksi. Menee 2 liveä yhtä aikaa kuin 1 mobiililaite etettävissä. Joo, kattokaa mun veliveä. Tää on vaan tämmönen varjolähetys. Hallo. Ihan hyvin voi kattoa. Eikö nyt tois taas voinut, eikö täällä Twitchissä ollut joku semmonen ominaisuuskin tuo? Kuinka kauan pelaatte? No, tyyliin en mä tiedä. 10. Hallu lähti SSD-ostoksille jo. Sillä tuli kiiru. Itsellänihän on ostohousut jalassa, mutta niin oli näköjään Allullakin. Oho, nyt mä etsin täällä Join Games. Alluksi on tommonen toiminnanmies. Joo, se on. No se on. Kun tulee se himo, niin sitä on saatava sillä kertaa. Ja sama pelissä. Just näin. Mullakin voisi periaatteessa olla soppahousut jalassa. Oho. Maanantaipäivän. Pelaan täältä. Jahka ei ole vielä servua käynnissä. Niin... Joo, ospa minkäänlaisia housuja, mutta ei jos... Ihan pian. Live. Nyt on. Sunnuntai, maanantai ja tiistai on mun ainut vappaapäivät. Niin. Ollaanko me suomalaisella osastolla? Me ollaan varmaan suomalaisella. Taas saa nää letkut aina kun restarttaa servun, niin kaikki on irti. Ja... Blä, blä, blä. Mä pääsen minä tänään ensimmäistä kertaa ennussiin. Mitä? Jep. Mä en oo ikinä päihittänyt tätä. En ees oo sitä niinku yrittänyt. Siihen puljattiin muna, ei kun... Oho. Eikö paali? Hetkinen. Okay. Kattoko Aki kysyn klipin, mitä mä laitoin eilisestä. Mitä alhaalla on? En. Mä kyllä muistin tänään kyllä sen, että sä klippasit jonkun, mutta en mä muistanut katsoa sitä. Vitsin puolella. Sä sanoit, että ei tuolla sisällä varmaan ole mitään. Kyllä sinne voi työntää.
Ai, mä sanoin sillä lailla. Senhän voisi niinku vaikka kaksimielisesti ymmärtää, mutta ei, onneksi kaikki ymmärtää, että tarkoitti rallia. Joo, ei meillä päin voida sellaista. Minä ja Riku hekuteltiin täällä. Ei saa täällä, mitä se on se pervoäijä. Ja sama peli. Nyt tää kysyy salasanaa, sehän oli Aki... Ei, hetkinen. Ei, kun se oli joku muu. Ei ollukkaan. Sehän oli, no. Ei ollutkaan. Eikö teillä tuollakin ole sellaiset modit, että ei sinne ihan kukaan tähdä? Ei taina muuten päästä tosiaan. Sinnekin pitää olla urjavaarastakin on tämä uudempi perhe. Niin se varmaan on. Not connect. Noni, ohjaa portti. Lihava poika. Haloo. Kyllä pitää mennä. Niin minunkin mielestä pitäisi. Pääsee käspeen. Haloo. Mä sä saattanut työnnomuussa tämän kohta. Hold not connect. Ei saakeli. Ohka pitää vaan parin pelosuuhun. Unfootana oli jo. Ai nyt oli wrong passwordi. Miks sä nyt sano? Hei toi on parempi ilmoitus toi wrong passwordi. Elikkä laitankohan mä sen nyt sitten kuitenkin väärin. Onko kaikki isolla? Joo. No mutta hyvä. Connecting, please wait. No niin, hyvä. Odotetaan. Tai odota sä. Mä odotan. Mä odottelen tässä. No nyt. Oi, täällä on nyt sitten semmonen työkonearvonta, että tässä on nyt käynyt taas pahat tilanteet. Seiskami on jossain. No ei mun naaman kajaksakaan. Kummatkin tulee yhtä aikaa täyteen, mutta ei kuitenkaan. Mä aina pitäis muistaa. Halo, no niin, se vaatii vaan yhden yrityksen. Ei me kato kerralla mennä maaliin. Ai niin, ja mulla on väärä skeneekin. Täällähän minä olen. Täällähän. Löydätkö missä mä oon? Oho, mä kipeän paalin päälle ensinnäkin. Ei! No ei, mä löysin itseni vasta tästä livestä. No nyt on tämmönen 95% ja synkkaa 23%. Ja... Joo. Juu, ei kauhean hyvä merkki. Mitä sä muve touhuu? Kiipeän paalin päälle. Näköjään. Miika oli sinne DLC:n S-perkistä. Näppiksen ostohoidut jalassa odotteli Jimsi assutarjauksi. Terveisin Mintsi. Älä osta logitekin. Mikä vika Logitekin? Logitekin ehdottomasti. Logitekin on ihan perseestä. Akin peek mukaan. Aha. Mikä Logitekin? Ja toi sitten kun Samu hinkkaa peniksellä niitä kirjaimia, niin ne kuluu koko ajan. Näppäinhatut. Haloo Samu, miksi sä teet niin? Hei, mä ei jäs vielä vuoden vanhat. Mä laitan kuva. Siis mä en tiedä kyllä miten sä hinkkaat niitä, se on ihan uskomatonta. Tässä mä pelaan kaikkia pelejä nähtävästi, autopelejä. Tää on tavallaan vähän tää paalaaminen puimurille, niin tää on niinku hankalempaa. Niin mä en ootpa nähnyt tätä sun uusinta viritystä. Tää on tosi hyvä siellä. MP siitä, että tänäkin on kiukkupussi eikä tuu Tampereelle ajaa. No niin. Tulee sen tää se patonkin mies, mutta kumista. Niin tuli jo Lybee tilalle. Voi ei, miksi mä menen tänne? Mäpä täältä pois. Täytyy nyt katsoa miten menee, saattaa olla, että mä ajan siellä suunnalla jopa ihan naapurissa rehua. Aha. Siis pääsiks sä? Vähän soittelee rehuna, jotta sä Niin. Aki. Kerro. Pääsiks sä? En tiedä. 99 pinnaa ja pyörii ja 23% synkkaa ja eli en varmaan pääse. Mäkä tappaa, kun mun likasit näppäimistä. Mutta se välillä tässä vaiheessa, toki se ullaku on mennyt jo sen synkkaus ohi, niin se voisi itse asiassa olla, että tää ei enää ole menossa. Joo, niin täytyy varmaan koittaa mennä uuteen. Kolmas kerta. Jonkun luo erheen tää sanonut. Mä koitan vielä liittyä uudestaan. Okei. Okay. Mullahan ei täällä oo mitään spesiaa. Mintsi, onko kertonut, että mä oon suututtanut Sordon, kun vein sen parkkipaikka? Mitä helvettiä? Haloo? Oho, tuolta tuli paali. Haloo. Tää voi olla nyt liian HC-hommaa, kun tää paala on tähän kaikkeen. Mä vähän häppensin lisäksi. No,
Ehkä tää no, menee. No, Alt-F4 tänne ja kokeillaan uudestaan. Sehän ei oo mitenkään mahdollista, että Miika kattois mitään toimivaksi ennen kuin se ei toimi missään. No joo, mutta nyt toki. Toki. Tässä oli vähän... Tässä päässyt oikein testailemaan, kun mäkin tulin ennen vähän. Kun Miika olis tullut kokeilla, se pääsi itse asiassa. Kyllähän se itse sai sen päälle. Saisiko se itse sen kuitenkin? No kun se hostaa omalta koneelta, niin pääseehän se. Me paalaan täällä vaan puimurilla tällä hetkellä, ettei tässä mitään. Tuossakin tuli sellainen vertaus mieleen, että niinku niin, että esimerkiksi autoakin, niin ne öljyt katsotaan vasta sitten, kun se on päässyt kuivana leikkaa kiinni. No joo. Siinä vaiheessa katsotaan öljyt vasta. Onkohan täällä öljyä? Oho, ei ollut. Mä en ollut yhtään, mä en yhtään olettanut, että tähän peliin on tollanen päivitys, mitä ei päivitetäkään niin vaan ja... Niin. Että ei millään meinaa löytyy servualistalta. No se on taas ihan farmingi gamingiä. On se nyt yleensä 10 kertaa löytynyt. Niin jäksi voi jo mennä Dying Lightiin tai sitten CS:ssä. Mulla on ihan sama. Tässä on ihan sama. Vois kyllä melkein syökästä vähän. Rordo oli Kouvolassa ajamassa. Vaakunnan piha oli täys, mutta meillä oli joku järjestävän organisaation auto parkkipaikalla. Vaihdettiin siihen mun oma auto ja Sordo näki, että on vapautumassa paikka. Ai. Ai että. Aika nättiä. Ruudenen satuu. Asiallista paskea, sanon minä. Sitkö Sordo tuli meuhkaamaan, että mitäs se sitten siihen meni? Voi hemmetti. Vähän ponpottaa tää. Ei! Älä nyt mene ojaan sit. Salamanen lady, hyvää päivää. Voi ei! Siellä on myyjä meinannut antaa jo ulkosa. Joo, niin. Please. Se on nyt kuule mennyt johonkin pottimottiin, et sit ei löydy tästä listalta. Okay. No tossa se on. Älä, ei mitään hätää. Tossa se on. Hyvä, tää tarvitaankin nimittäin just apua. Oho, kun synkkä nopea. Haloo, pääsiköhän. Miksi noin synkit on noin nopeita? Muve, miksi sä oot taas jumis? Se on näköjään ihan sama mikä peli kyseessä, jos sä saat itse jumis. Mä oon hyvä. Nytkin synkkäs taas tosi nopea. Eihän ne vaan vilahti tosta. Voiko se olla, että se menee vai että se ei vai että se mikä? Vai nytkö sä taas liikut siellä? Nyt mä pääsen. No niin, joo. Yes. Mä oon täällä sun mansikkapellolla. Et sä tulisi auttaa tälle Valtralle tänne näitä Valmetilla tai jollain vähän työntämään mun takapäin. Aijaa, sulla... No. Nyt olette kaikki siellä. SP ei näytä olevan, mutta... Mä... Patte sanohan, että on T5 Valta, mutta Keslaa... Ei saa, missä on... Ja siis tarkoitat nyt tätä edittiä, mikä on Movelandia Discord. Vai ne? Mutta mites SP ei tai jotain? Se ei juuri 99% ja 23% Ah, ja tuli vähän sama. Sama, mutta mulla pääsin seuraavalla kierroksella. Kokeillaan. Juu. Mä oon tätä SP näitä vähän lujemmalle. Tosta, ensinnäkin tää puimuri huutaa aika lujaa. Nyt se sammuu. Muve, mitä sä siellä ojaansa teet? No meni reunalta, kun yritin paalata, niin... Sit se vähän pompotti ja... Snapchatista alluksin vies. Jos mä työnnän tuolta paalaimesta, niin sehän on ihan hyvä. Joo. Joo, sieltä varmaan kun työntää, niin se on ihan hyvä. Noni. Nyt oli taas nopea synkraus, mutta... Okei. Hallo. Allu laittaa, kun mä laitan Allulle, että osta ratti ja polkimet samalla, nyt. Niin Allu vastaa, että ratti ja polkimet löytyy autosta. No nyt sitten ei pysähdytä, pitää vaan saada kyllä päälle noin. Hmm? Sä kyllä vähän pysähdyit. Joo, mutta hetkeksi vain. Mikä tää sun viritys on, minä vaan. No siis niin, tää on niin. Ihan tällainen legitti, katoin YouTube-videoltakin, käytti tätä niin samaa. Niin näin tommosen. Niin, näin tämmösen. Niin ostin tämmösen. Tai itse siis... Ei muistaakseni niin siis, ole vielä oma. Nyt sä vielä vaan niinku paalaat. No odotellessa tässä vain ensin paalasin.
Mutta tuolla siellä toisella reaktorilla voi kerätä paaleja jo. Siinä on automaattikerääjä. Mä meinasin, että olisiko se niinku, nyt kun täällä on ihmistöä, niin joo, että vois vaikka joku paalata ihan raktorilla. Periaatteessa ihan legitille kuulostavaa systeemiä. Hyvä idea. Onko sulla vielä toinen raktori? On tuolla se valmetti tuolla pellon toisessa tuossa liittymässä noniin. Tuolla oikealla tuolla. Noni. Tänne tuli kaatuneita raktoreita. Nyt synkkäs hitaampaa, nyt oli varmaan... Synkkäs ainakin sen verran hitaampaa. Legit Bluetooth-mallin palaa ja sano miksali. Tää on ihan tosi hyvä. No, mä jätän tän paalaimen sit kai tähän ja... Tässä ei oo mitään huijausta verisen. Siis, kun kattoo Muven Urjanvaaran, niin siinä ei oo mitään muuta kuin huijausta. Haloo! Nyt kuulosti huijaukselta. Siihen jäi puolaaja. Noni, sä voit pitää sen dollyn varmaan perässä, eihän se haittaa. No eihän tämä haittaa, tän kanssa sitä helppoa ajaa, mutta toi kun tulee vielä lisäksi, niin sit on vähän hankalampi ajaa. Mä oon sen niinku tulos siihen. Tähän on tultu, että Urjanvaara osa 100 on tätä. Ei vissiin vielä kattoi. Ai ei, SP pomppi aika paljon joo, ettei taida päästä. Mäkin nyt ei paalaa. Hyvä. Mitenkä ei SP tänään se? Mikähän, mistä voi niinku tietää? Sekö jää niihin joihinkin prosentteihin? Joo, samoihin prosentteihin koko ajan. Niin, niin. Nyt taas synkkais vähän pidempään, mutta... Mulla ei näkynyt sitten koko servua siinä listalla, mutta sitten... Kun SP yritti joinata, niin sitten se näkyi mullakin siinä ja mä pääsin. Sieltä tulee tuonne raktuokkari, ai että. Kyllä hieno. On, se on hieno. Nyt ollaan toisella melkein, sillä on vähän kallis ajaa sillä toisella. No ei se mitään, sulla on paljon rahaa. Niin on. Nyt on puolisäiliöö. Täällä alkaa olla vempaimet ihan niinku meikäläisen pihassa hankevinissä hujaahajan pitkipoikin joka paikassa. Se on kato joku YouTuber-homma. Klaas on panostanut, kun on toi nivelakselin suojakin tommonen vihreä eikä keltainen niinku aina. Siinä on oikein pistetty vimmosen päällä. Mä menisin vähän työntää tota, mut se ei nyt tainnut onnistu. Oliks tuossa perävaunussa joku, että se vähän joo, niinku... Joo, se vähän liikkuu. Seilailee, joo. En tiedä, onko se siihen ihan siinä perävaunussa vai jossain muussa modissa. Se tohon 2.3 menee. Nyt se oli siinä 2.3 vielä kauan. Ei vää, Samu. 15 kuukautta. Samu, kiitos. On 15 kuukautinen kai se pian jo kävelee. En mä tiedä. Vuoden ikäiset kävelee. No, no, elikkä 15, niin Samu kävelee. Onks 15 vuotiaan kuukautta? Ei vuotiaan kuukautta. 15 kuukautta, niin... Toinen se on 3 kuukautta myöhässä. Niin, niin, mutta on se yli kuukautta. Siis sen takia se onkin sama. Niin. Oho. Nyt siihen enää jos korkea aikakin kävelee. Mm, sitä. Riippuu lapsesta. No mutta siis niinku valtavirtaa, niin kyllä se siinä vuoden ikäisen. Hetkinen! Mitä hetkinen? Nää palaajat toimii kyllä vähän oudosti välillä. Mä en oo no. Vai onkohan? Okei. Mitähän se teki? No kun mulla oli sen kääriänkin kanssa siellä Angevinissa pieniä ongelmia, enkä tarkoita sitä artistia. Kääriä! Ai mä oon kuullut tänään kääriä. Siis ei toi, nehän on näppärämpi, että se tulee tohon ulkopuolelle tolleen. Ei tarvi ruukkua avata. Siis nyt se kun sä avaat sen, niin se menee sinne sakeli sisään. Joo, just noin. Haloo, mulla näyttää ihan normaalilta, kun mä katon sinne. Sit se vielä pomppi tossa. Aki sun kamee klientti on hajalla. Ilmeisesti joo, mun paalausaiheiset jotkut jutut on sulmussa.
eikä siinä mitään. Saat vähän niin kuin erilaista kontinentaalia sieltä sitten. Toiset oppii puhumaan ensin, toiset kävelemään. Ihan kun mä näkee, että arvokkaampana. Sehän on vähän jo toki. Aika hitaasti tässä pelittää nämä pykälät näin automaatilla, mutta mihässä? Mun mielestä se toi kuulostaa huijaamiselta. Pitääkö SPV no, kyllä koittaa, aika komea laittaa toi rusti. Varmaan meidän pitäisi koittaa. Rusti? Onko se rusti? Sanoi rusti, mä ihminen. Rustimasteri, joo. Rusti, hyvä rusti. Rusti. Niin, se niin on. Mä saisin jäädä se loppu siitä pois. Ei tarvi mitään loppua siihen. Puhuttu alusta. Toisella näytöllä Akillive ja toisella Move. No se on asiallista. Se on otan. Mulla on kummallakin näytöllä Mullive, mutta mulla on kolme näyttäjää. Kolmannella näytöllä on Discordia ja chattia. Ja sen. Pitäis olla vissiin neljä näyttöä, niin voisi Akillivea katsoa Mullivea teisessä. Ja Keivalta ritsi. Tuossa näkyy ihan hyvin tuossa Streamlabsin klientissä toi. Toi chatti, niin mulla ei ole missään muualla. Tämänkö kerran? Mitä se tämänkö kävi kerran takas kympissä? Se niinku oli 10, sitten 2, 3 ja 10. Mainoskatko meneillään. No niin. Sama, näin. Sama. Mutta Twitchissä on se tosiaan Aleksi hyvä, että kun seuraa. Joo, tilaajilla. Onksi auto. No mainos money per. No joo, mutta niistä tilauksista saa monin verran sen, mitä joo, niistä mainoksista, mainoksista ikinä. Siis Twitchin mainoksista saa ihan mitään tosi huonosti. Joo. Basically. Siis juman kautta. Siis onkohan, ei ole varmaan prosenttiakaan. Äkis sä et sitten mahu sitä alta, mutta kohta hän kääntyy. Ei mahu. Oh, edes toi toinen okay vaan, tai siis, no, siis tarkoitan. Joo. Mä tulin taas niin innoissani, että mä unohdin koko paalin täyttymisen. Mä lähden tästä sitten jonnekin muualle. Kyllä mäkin oon ajalleen sillä välillä niin innokkaan. Varsin jos puikin vielä, niin katsoo vielä sitä väärää. Ja mitä? Henderson. Nyt on muistia, saatana. No jumalauta. Nyt on muistia säätää. Tää ei tyhjää oikein. Sitten semmonen asia, että onkohan sulla virta lähteessä töpsäkettä sille? Eiköhän oo. Pitäis olla. Siis sehän on ihan niinku... Mä en oo ite ikinä törmännyt, mä oon siis vuosi reklannut koneittenkaan, niin se on aina. Kyllä se menee. Miks sä päästään vaan tällasia pikkulirruja? Itse sitä ei oo... Resetataanko nyt servo? Tehän nyt se. Tehän semmonen nyt. Ja kokeillaan sitten katsotaan. Mä lähden jo muista, niin kuin... muista tallentaa. Juu. Varsinkin kun näin paljon tehty töitä. No on tehty. Aki sulla jäi tää raktori sun... käymään. Mit? Mä en kyllä pitäis todella. Se oli varmaan joku muu. Mulla näköjään koira alkoi rummuttaa marsuhäkkiä. Mitä helvettiä? Joo, se oli niinku olohuoneesta soviaukon kohdalla, tai oviaukon jälkeen heti oli tuolla isompi häkki. Sitten koira oli niinku perse tänne päin ja niinku nenä oli eteisen puolella. Ja sit se alkoi vaan heluttaa häntä ihan vitusti, niin se hakkas hännällä tohon häkin kupeeseen ja ihan kauhea meteli. Server has been shut down. Kiitoksia Patelle followista. Varmaan marsut löytyy kuolleena tuo slaagia tai johonkin. Niin kuin koira vetä. Pam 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 pam. Niin, no sellas se oli. Mattileet. Nyt pitäis olla servo. Mä otan ne täspäin, jos pääsis sinne ensin. Ai et. Et nyt pääsisi ite, ettei tarvisi pelata tää. Ai että asiallista paskaa. Sä oot tietysti laittanut maksimipelaajamääräksi 16. Just katoin sitä tossa. Nyt synkkää... Häh? 10, 23 ja 10 kauan. Ja sit pois.
Mikäs pullo muvella? Täällä on kirkasta. Täällä on kirkasta. Täällä on tollasta. Vähän niinku vettä. Vähän niinku vettä. Mm. Vähän niinku. Saman väristä. Siihen ne yhteneväisyydet sitten loppuukin. Joo, kyllä on kirkasti, huu. Ai että, meillä on raktori. Se on tämmönen raktori. Sitten on tää toinen tällainen äänekäs. Joka on raktori, se on niinku raktori. Tää on kyllä söpö paalainen. Pääskö se SP nyt sinne? Ei ainakaan tolla kertaa. Okei. Okay. Mä voin koittaa myös käynnistää pelin uudestaan, jos auttaa, mutta en tiedä. Kun mä vasta käynnistin niin koko pelin niin sen jälkeen ekaa kertaa, kun päivitti pelin, mutta voiko se tehdä jotain? Olis sun kannattanut toki jo peli varmaan käynnistää tossa samalla uudestaan, kun se muutenkin oli se. Sama laulu toistuu. Okei. Okay. No Aki koittaa näköjään tosta nopee. 10. Otatko sen logiin mitään erheitä? Mulla ei ole mitään semmosia päällä ainakaan. Ei, mutta kyllä. SP näkee. Virheilmoituksia aika paljon kiinnostaa kaikista modeista, mutta niitä tulee yksin pelistä samat. Niin. Onko sulla vain nää modit, mitä mulle laittaa? Joo, pelkästään ne. Joo. Ei mua missä modeissa yleisesti tehdä. Teetään nuakika. Modhookista. Ei ehkä päässyt akikaan jo tällä kertaa. Ai joo. No nythän tää meni samat paremmin. Prosentit. Joo. Mihinkäs tää tota... Sitten mä käynnistän pelin uudestaan. Mikähän tähän oli joskus ratkaisu, tai tätä ongelmaahan oli. Se oli varmaan vaan, että käynnisteltiin uudestaan ja sammuteltiin. Just niitä jotain American Farmingeja ja jotain niitä, kun oli omalta koneelta hostattuna. Niin. Onks Miikala, mitkä network-asetukset? Eikö siellä joku säätö ole tossa? Niin oli muuten. Laitapa se jompsaan kumpsaan sentään. Okay. Jompsa kumps. Meillä on joku LAN-asetukset Use UPnP on onnilla. Lattamalle helouta. Hostikäynnistää pelin uudelleen, se auttaa välillä. Okei, no mennään vaan pelkästään sillekään. Mennään ensin sille. Sulla on toi UPnP. UPnP on. Pitäisikö se laittaa offille? No nyt meni jo tälle, kun se niin kuin meni niin kuin sillä kertaa. Mutta aika äkkiä tämä kyllä tekee ja näin. Nämähän nyt on loppupeleissä aika nopeita. Mulla on se UPnP näköjään offilla. Okay. Ainakin ollut edellisen kerran, kun on tehnyt. Eikö sehän pitäisi olla pois kai? Eikö se aiheuttanut vaan jotain häppeniksi? Aiheuttaa se, joka aiheuttaa kaikkea pahaa, että jos sulla se on, niin se on ainakin. Joo, mutta eikö se... Millä se oli? Kai se oli offilla. Kauttako kukaan? Akikyhäs joinen. Kyllä me varmaan on... kaikki, mitä ihmettä. Kyllä me varmaan 10 minuuttia päästään vielä joskus pelaamaan. Juu, 10-20, mitä persettä. Tai... 10-20, ei vissiin kumpikaan. En tiedä, menee vähän eteenpäin, mut jääkö 99? Niin. Mä vittu tehdä mitään töitä täällä. Äsken teki viimeks tän saman erheen, ja sitten seuraavalla kerralla, kun koitin joinata, niin meni kerrasta siis. Niin, ja sama pelis. Sama pelis. Vitu pervo. No, tait ite olla. Mulla ei olla. No, mutta täällä on jo vähän kukkuraapia. Täällä on viljaa nyt. Tää on vehnän näköistä, mutta täällä on vehnää kroppipöviä. Aha. Semmonen. Muvalla on player position saveri. Onkohan niin, se muvalla? On. Joo, no ota pois, herra. Sekö? Se on ollut iso ongelma. Okei. No hitto. Mut se on ollut mulle idea. Sit huvikseen vaihtaa vielä offille se UPnP. No tehdään kummatkin, joo.
Eli... Niin, ei tiedä kummasta se sitten se ongelma johtuu. Niin, niin. Entäs on kohta tunti sää. Mutta kun tolla on mun mielestä menty kyllä niin kuin silloin, kun sä viimeksi olit. No, anna sitten olla. Mä otan pelin Air Position Saverin pois. Se voi olla, että otettiin silloinkin pois kyllä. Jotain ainakin muistikuvia yhtäkkiä tuli, kun sanoi, että... Puhelimella Aki ja tabletilla muveaksi muistin, että mulla on tabletti. Mäkin muistin tos yksi päivä. Kattelin rallia siinä mökkiolosuhteissa, kun siellä ei ole telkkari, kun siellä ei ollut sähkö. Ai. Ai, se olitte siellä mökillä? Ei me oltu siellä mökillä, me oltiin tuolla yhdellä toisella sähköttömällä. Nyt on start. Okay. Tai siis pääsee yrittää joinaa hakemaan servo. No niin, nyt alkaa täältä. Pääsee minun matalasta majasta, niin nyt lähtemään sitten. Ai niin joo, kun Mikseli ei oikein pääse testaamaan. Me tos pitää joku tämmönen moninpelimodien testausiltama. Ei kun ei vissi ollut mitään muuta modia. Se oli vaan se invoicessi, mitä toi Mikseli ei päässyt kokeilemaan oikein hyvin yksin pelissä. Sehän oli Kalmsteinis muvella kai sen ongelman aiheuttaja. Okei. Ja mikä? Just se player position saveri. Joo, joo, jossain se oli muistin kanssa tosiaan, kun se sanottiin. On ollut problems. No meidän koira. Meidän koira. Who's not connected. No nyt se ei päästä sitten olemaan. Tää on... Okei. Okay. Otit sä sen UPNP:n pois päältä? Okei, eli sit ei pääse ollenkaan. Eikö siis, haloo, en mä UPNP:seen koskenut. Aijaa. Haloo. Siis mä otin player position saverin pois. Niin, niin. Nyt ei nyt se varmaan, se... kun se hävisi ja nyt se tulee uudestaan näkyviin, niin sit se... Niin se varmaan päivittyy, kato nyt vasta, kun sehän näkyy niillä vanhoilla tiedoilla. Eikö se, siinä ollut jotain sellaista? On siinä vähän semmoistakin, joo. Onko karhuvara tulossa konsoleille? Mä en tiedä, siitä sanoo yhtikäs. Ei. Kutnotkonne. GG. Okei. Okay. No sitten koitetaanko sille UPNP:llä leikkiä? Ihan vaan resetti ne alo. Tää on uskomatonta. Okay, velkkä resetti. Joo. Sulla on nopeampi säätää sit tonne Akin servukoneelle. Laitoin... No se ois aina oski. Huhhuh. Oikeastaan mulla on modit tässä jo aika lähellä ja... No savekame vaan heittää. Mika heittää niin... tallennukseen ja... Niin. Sitten mä lähden nyt sitten korruptoituu ja se onkin urja vaan. Joo, se menee sitä myötä. Laitoin karhuvaara muuten tonne Google-hakuun, niin tulee ensimmäisenä Lauri Karhuvaaran kuva. Ai että. Se on se huomenta Suomi-juontaja. Kontiovaara. Kontiovaara. Pasilasta tuttu Kontiovaara. Ai saa. Ai että, siis Kontkasellakin oli tähän päivään asti tietokone. Sitten tänään se yrittää asentaa sinne itse SSD-aseman. Räjähti. Mä katson uudestaan no, sitten. No ottiko se sen johdon? Sen otti. 100 johdon? No otti. Hyvä. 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 Hei, mitä kaikki kendiä pitää ottaa mukaan? Ja katsottiin jopa, se laittoi mulle kuvat, siellä on jopa SSD-virta, toi virta blokkeja. No niin. Niin kuin jopa ihan valmiina. Nyt on UPNP:kin sitten offilla. Tällä kertaa myös sekin. Ai niin, se ei ilman, kun se ei löydy tästä listalta, kun siis sulla ei ole. Vielä, joo, ei ole ollut päällä nyt hetken. Kun mä käynnistin koko pelinkin uusiksi. Oh. Mä sanon, kun voisi löytyä listalta. Varmaan mutta onhan tääkin nyt hyvä kontenttia. On, tää on tärkeintä kontenttia. Nyt ei nyt varmaan. Ei se nyt vielä voi näkyä. No jos mä oon jo täällä, niin kai se silloin voi näkyä. Kestää sinä ainakin minuutti. Okei. Pakko, mä tykkään kyllä näistä serverin nimistä, mitä täällä on. Täällä on esimerkiksi tämmöin kuin Persvakomiehet. Saatun. Zedat ja Rahmat. Asscrackmans. Ai saatana. Nyt mä en nähnyt minne se vitun silmä niin. Pitäisikö nyt mä tästä Kunt R strikke. Kun. Joo, joo mä juoksen pois ennen kuin tuo iso lisko tappaa. Ei. No niin, ainakin tuli joi nimessä, että ainakin näkyy serveri. Onko sä pelistä vai vaimosta? 10. Miksi se menee tolleen toi synkki? Nyt on, ei. Okay. Ai menikö huonosti? Meni kummallakin, mutta ei se välttämättä tarkoitakaan ehkä mitään.
Miksi oli mitä helvettiä? Suurin osa peleistä HDD:llä. Huhhuh. Nyt pääs sisään. Oi, ja sama sisään. Peli. No niin, hyvä. On aika varma olo siitä, en tiedä. No nyt pidetään varmana olo. Ei päässykään. Ei päässy. Ei pidetä. Mä luulin, kun alkoi äänet kuulua. Yleensä se on ollut merkki, että... Vittu, kun täällä ei ole lampuja täällä kämpärissä. Persee. Vitun silmä kuulostaa kerrankin järkevältä, terveisin Mintsi. Mulla on vähän ehkä ylimääräisiä noita, eli nyt 26. Sambonaisia on pitäisi. Mutta ne, niitähän tarvii olla Karelia paljon, kun niillähän mennään paikasta toiseen. Niin on, mutta kun ne ei kuitenkaan hajoa. Ja... Tai no, jo, voi hajota, mutta... Ai ei hajoa, jos sillä siis hyppää johonkin. Ei, kun se on pearli. Jos hidimmää tarvitaan sen portaalin aukeen. Aa, ja okei. Okay. Ja sit se ohjaa mut sinne. Mä heitän sen ilmaa ja sit se menee sinne päin. Aivan. Sit se hajoo tai ei. Aivan. Aivan. Ja eks mä käyn eka tuupakille. Eiks mä murkille mitään ruokaa. Ei ku ei oo vaihtettu kyllä. Ja niinku se just samalla lailla, et se UPMP ei vaikuta mihinkään. No, vaikutti se sen verran, että saanko edes yhdistää sinne. No kai Jarkki on töitty, ei pidi mitään siirrä tehtävä. Juu, Mikähän muun moni voisi olla, joka ei ole sitten, jos se on... Se oli vaaleanpunainen panterin tunnusmusiikki. Ja se on tosi hyvä. Onkohan toi multiplayer yhteen sopiva toi mun potus, tällä hetkellä on, mikä sen nimi oli? Heittomerkeissä potus modi toi, toi Mood Systems tai joku tommonen. Pitäis ottaa selkoo. Voisko Modern Classic DLC leikaa? En oo mä oikein käyttänytkään. Onko Urjanvaarassa mitään pinkkiä? Että? En muista. Mietin noita paalihommia. Kääriä on... Ihan tilkka lääkkeeks vaan. Peltsi meinas alkaa juomaan sillä kaljaa. Ole etsiä. Joo. No kyllä. Lääkkeeksi. Mitähän me nyt tehdään? Kontan Aleksi, sehän on niinku K-Aleksi, eli Kaleksi. Ei just mun mielestä näin. Kallekin keksi noin vaan syy juon. Mitähän me nyt keksitään sitten? Perkele. Tätä logiikun kattoo, että on melkoinen erroria ja varningien juhla. Mä en usko, että mulla olisi mitään semmoista kuitenkaan. Ei sulla voi olla, joo. Mut ei mulla nyt ihan attityylisesti kuitenkaan. Päivää. Päivää. Pitääks se tutkia, onko se Mood Systems multiplayer yhteen sopiva? Nohan tää nyt muutakin tullut siitä kuin Akivi, mutta onkin ihan no, mutta mites kun sinne jo kerran se... pääs? Niin se on kyllä. Onks sulla se puimurin manual disarchemode? Oh. No se on ihan, se pitää poistaa. Ei saatana. Se on aiheuttaa tosi paljon ongelmia. Okei, okay, tunti, se eikö sekunti, hetki. Entäs vaattais kaiken muun pois, paitsi se mikä on ihan välttämätöntä. Mun mielestä tää alkujansa vähän huono. Semmonen suunnitelma ei mun mielestä ole suunnitelma. Kyllä esimerkiksi Antonio Carraro-päkki hän on totta kai silleen must have, koska tuolla käytetään pieniä koneita ja sama pelissä. Sen... Jos nyt kokeilet ilman sitä puimurin... Joo, ja mä en tiedä. Niin. Mikä sen nimi oli? Manual Edition? Eli se on niin, onkohan se... Onko tossa joku se... niin idioottimainen juttu, että sinne pääsee joinaamaan niin kauan kuin Miika ei ole puimurissa? Koska joo, on. Joo. Just näin. Se sillä lailla teki aikaisemmin, että servu kaatui siinä kohdassa, kun joku hyppäsi puimuriin. Niin siinä kohtaa kaatui, kun toihan oli meillä dedillä. Se, mitä hittoa? No se ei vissiin kaatunut, että olisi varmaan saisi toimimaan sillä, että... Jos... Tai varmaan se kaatuisi.
Niin. Tai se ei ainakaan... Miksi mä löydä koko modia? Löytyisikö sen nimi tai... On varmaan niin romu, ettei sitä edes näy siellä sun listalla. Mm. Kyllä se... Se on se, jollain muulla mutta nimellä. Kun se on joku eri nimi, niin... Millähän nimellä se sitten? Kun mä yritän etsiä vaan niinku... Oon yrittänyt tehdä kuvaa. Manual Distress, missä on tommonen kuva? Okei. Okay. Okei, okay. Se oli siinä kuitenkin. Okei. Okay. Noni, continue. Hei! Ja... Sinä... Ei noin saa tehdä. Mitä? No se Dolly jäi siihen perään. Se vaan niinku jäi siihen. Mut se onkin, sitä on kiva vetää siinä, tuntuu että se on tärkeä. Juu. Nyt on taas päällä. Okei. Okay. Otei. Mut Manual Discharge on mun mielestä kiva modi. No voi olla, mutta muutama kiva modi rikkoo kaiken. Paskoja modeja. Niin. Kiva tapaus. Pitäis itse tehdä taas kaikki. Mm. No se. Mm-hmm. Ei se voi olla, että periaatteessa ei voisi olla ehkä kuitenkin Gianzilla itse. Ilo. Erikoinen taipumus saada jokainen modi rikkoutumaan näinä päivityksen ympärillä. Se on kans muuten, joo. Se on tosi hyvä asiallinen. Mut ei laitettu sentään horsebackia. No horsebackin kun olisit vielä laittanut, niin sitä me oltais päästy melko hyvin. Sit olisit jotenkin kräkännyt sen ja jakanut meille, niin sehän olisi ollut hyvä. Se olisi ollut tosi laillista ja asiallista meininkiä. Joo, siitä tulee kehuja sieltä. Ylemmältä saa. Just näin. Nyt ollaan pojat lähellä. Nyt ollaan lähellä. Mitä se modi tekee? Manual discharge. Siis puimurista, että saa iille sitten tyhjättyä tuohon kärryyn. Mut mä oon tällä hetkellä sit kuitenkin yhä puimuri, että hyppäänkö varmuudeksi tästä pois? Ei kai tarvitse. Okei. Okay. Mä en kyllä niinku sillä lailla tykkää tästä puimurista, mut sillä lailla kuitenkin, että tää oli aika halpa ja tää on kuitenkin se mihin. Okay. Eihän se nyt ollut se, just se, että sen kerran kun Aki päästi, niin. Se kerkesi jo enää just ennen, kun sä menit sinne puimuriin. Mennä sinne, ettei kukaan nyt enää semmosia modeja käytä. Hallo, Urjavaarassa okay, on käytetty vissiin 80 osaavia. No joo, ei. Olisiko 50 osaa ollut? Manual Discharge. Totuuden hetki. Hetkien hetki. Tulee muuten pitää viedä pihja kuormaita jos. Nyt. Connecting please pay. Se taas pehäs jo inettiseen. Synkkaa 2-3. Jäi 2-3-10 ja... Mulla se näyttää vissiin samalta. Nyt ollaan no niin, mä pääsin sisään. Noni! Mitä samaa pelissä? Ja samaa pelissä. Sanoiko vielä kuvaa samaa pelissä? Kalle ei mun mielestä. Kalle ei tainu sanoa. Ai vittu, se on tässä. Tästä mennään alas. Jäkä. Että. Pitääkö laittaa siihen? Siis mä luulin, että Samu hehkutti tuolla, että me saatiin tää peli toimimaan. Mitä tosi pahoillani. Crop Rotation Planner, sulla on täällä tämmönenkin tieto. Sillä välillä voi vähän tehdä suunnitelmia, kato. Jompikumpi voi pallata ja jompikumpi voi ajaa kärryä. Näitä pitäis viedä näitä Kaukovaaran viljoja tonne Grain Millsille. Mulle käy ihan kaikkea, ei oo mitään merkitystä. No eli kai. Niin. Antakaa palaa. Yes. Nyt tää tyhjää sit automaikin. Raktori ei mahu muistaakseni alte. No, ei kai toi raktori mahu. Sä oot paalannut täällä, ei paalannut kun tehnyt jotain muuta. Voi että, maailman päivän selvin asia ja siihen kesti 8 tuntia, että löydettiin syypää. Minusta toi modi ei... Toi modi ei minusta oo enää ees modhubissa. No ainakin se on ollut. No nyt kun se on täällä, niin sehän voi viihdyttää. No
siinä rupeaa akiloksi. Mikä on SP? SP on muun muassa tämän mapin tekijä. Et niinku sillai. Sitten jos nämä alkaa tympimään nämä hommat, niin me voidaan ehkä vähän koittaa jotenkin Field Leasin avulla hurja rinteitä alkaa tekemään. Oh, eli siinä on sitten puuhommaa ja... Jee! Siinä akipoka paalaa loo. Täysiä. Poka, jep. Ei se ole poka mikään ilipet, vaan se on akikyy. Mitä sä tarvitset tässä? Aki, miten mä ottaisin tuon automaattisen paalien keräilijän tuohon dollyn perään? Sitten mä voin aina kun menen ohi. Joo, juu. Joo, tee niin. Joo. Mitä kaikkea teet nyt tässä livessä? No ainakin puin. Mut siis tässä pelataan nyt tätä ihan pelkkää tätä... Tarkoitit, että napsuttelit. Jep. Mutta siis tässä livessä nyt vain tätä Urjanvaaraa tämä osa 100. Kannattaa katsoa YouTubesta semmonen sarja. Juu. Siellä joku varmaan joku 50 tuntia katsotaan. Sä voi ottaa kiinni. Tai auttaa yköisesti. En tiedä onko niin kuinka monta, mutta... Joku kysyy kuka on. Se on säästöpäin. Joo, siis toikin tietysti. Ui, että. Mun mielestä erittäin hauska puujalka vitsi tollainen. Mun firman tili esimerkiksi on oma SP:ssä. Se on ihan okay. Mun oma SP:ssä. Ootko sä päivittänyt sitä modia? Ootko sä kattonut siihen päivityksiä? Oikein. Siihen manual discharge modiin. Mm-hmm. En. No kuulemma viime kuun alussa päivittynyt, terveisin Miksan. Okei. Okay. Mut ei, ei. Nyt tää paalaa ja tekee taas jos vähän jos se ei oo modhubissa, niin sit ei. Kyllä ei siinä kovin kauan, kun mä katon, että onkohan mitään päivittynyt. Ei se oo. Mä kyllä päivittynyt. Ei, mut se on viime kuun alussa päivittynyt, sano Miksan. Mut on, mä en tiedä, onko se samalla nimellä välttämättä. Oho. Mm-hmm. Oho, vähän. Oho. No. Ei se mitään. Mitä siellä tapahtuu? Mä unohdin ehkä vähän pysähtyä. Vähän tarkoittaa, että kokonaan. Ajattelin nyt livestä säilörehua. Olikos meillä joku... Niin joo, siellä on säkin pelto siis, juu. Minkä takia tässä ei ole paalipiikkejä edes tässä suraktorissa? Ei tarvinnut, koska katos kun toi kärry tossa. No joo, mutta näitä vois vähän siirrellä, kun ne on huonoissa paikoissa, niin semmoisen pikkusen nätin hipsun no tehdä. No jos mä haen ton kärryn tuolta. Mut näin päin se onnistuu työntää hyvin, joo. Pakilla. Eli hupissa 20.6, että GitHubis on uudempi versio siitä. Okei. Okay. Se on nyt aika perustavanlaatuinen ongelma, ettei toimi monipelissä ollenkaan. No on se kyllä vähän jonkin verran jonkinnäköinen. Peruutin yhä yhdistyyks... kyllä päin. Jos on monin pelissä monta farmia ja sitten menee yksin peliin, niin yhdistyykö ne vaan yhdeksi farmiksi? Ai sieltä tuntaa. Mä oon tota kans miettinyt ja mä en oo uskaltanut sen takia tehdä täällä. Joo. Sama versio, ok. Mä vähän työnnän tota paalia, niin näinhän se menee mulle. Ai hyvin. Niin, kun mä muistelin, että eikö siinä ollut joku, että jos modi ei oo... tai on ladattavissa jostain muualtakin kuin modhubista, niin sit se ei pääse sinne niinku feature-modiksi. Oh niin. Ai siinä. Täällä on niin SSD-nostaja mies saapu. SSD-mies. Noni, joko saa sen sit sen? No en helvetis. Ihan eikö se ollu ihan kiva, että sulla on tähän asti ollut tietokone? Juu. Joka on jokseenkin toiminut kuitenkin. Ainoa mikä tuossa käytännössä voi oikeastaan nyt... Aha, se lähti pois, mutta... No niin. Periaatteessa ainoa mikä tuossa voi mennä jotenkin... No voi siinä nyt mennä monikin asia, mutta siis sellainen ehkä todennäköisin mitä voi tapahtua, niin se HP-paketti
biossi paska ei osaa mitään. Niin, suoritetaan joo. Sittenhän se voi olla, että se yrittää alkaa puuttaamaan sieltä tyhjältä SSD-täkin, sekin voi käydä. SP voi sitten tavallaan saa irrottaa... Eikö sitten puuttaa vaan itsensä biossiin? No. Niin, sit siitä valitaan ehkä. Voi vittu. En Avant-Valtra tiedä. Tota... Ei se oo kun pitää ollut piuhattu. Tässä liveessä, ehkä. Sit se pitää Windowsista, pitääks se... Joo, maailma aika kauanhan on ainakin pitänyt formatoida sen jotenkin Windowsissa. Voi olla. Mieti, me ollaan täällä pelaamassa ja tunti vasta siis mennyt. Ei mennyt muuten kauan, että saatiin toimia. Niin, tunti vasta tunti. Mennyt. Joo, niin aika lyhyt säätö. Joo, eihän se on kuitenkaan, jos vielä pari tuntia pelataan, niin se... Mitkähän olisi joku säätöenka? Joku varmaan 3-4 tuntia. Helposti. Ainakin sellaista niin kuin välillä säätöä. Välillä. Niin, ja siis joskus on ihan loputonta säätöä ollut, että se ei ole ikinä alkanutkaan se lähetys. Esimerkiksi... Muistuu mieleen yksi vähän lakinen farmi, ei kun metsäservu kokeilu Muveksin toimesta. En mä usko, että mulla on voinut olla sellainen. Uhkut, siinä on samalla kasvia. Let's un boxin. No niin. Täältä. Ai ehkä. Pieni askel ihmiseen, mutta iso sammi. Ensimmäistä kertaa, kun mä menen entiin niinku yksin ja mä niinku... Ei huijaa. Samu, itkettääkö sua? Sitten kun mä hyppään sinne. Saadaan toi Samunkin video tähän johonkin. Sitten kun mä hyppään sinne, niin saatan sen hyppäyksen reikkuun. Sä kuolet. Sä kuolet. Samu, älä mee sinne. Älä mee. Mä nähdään, se ei sopa. Mutta siis pelaat sä sitä ihan vanilla? Joo. Sä laitat siitä jostain tekitistä jonkun vaikka. No niin, laitan tähän. Sitä paitsi se uusi tekkitti on ihan paska. Mitä sieltä aluksi löytyy? Ei tässä on uusi. Tää vitu SSD. Vitu näin. Lasten muusta. Oho. Vittu. No joo. Ne ei siellä muuta. Ei niin enää nykyään oo mitään. Joku ranskalainen oli valittanut viime viikolla, että Manual Destruction Sarget kaataa serveri. Noni. Se on yksin pelimodi sitten vaan. Joo, no kiva. No mä en ehkä sitten viitti laittaa sitä päällekään, kun mä en halua tottua siihen. On se kiva, mutta... Sitten melkein aluksi kannattaa sillä päin tehdä, että laitat sen ensin kiinni siihen virtapiuhaan, mikä sulla oli siellä. Sä laitat sen ensimmäisen kuvan mulle. Ja sitten tota, sen satakaapelin pujottelet jostain. Joo, niin. Ja sen kattoo vaan, että ei mihinkään tuule siihen välineen. Kyllä tästä on tullut reilusti yli tämän 100 jakson. Eikö tää lopukkaan tähän? Joo, tää ei oo päätösjakso. SSD-vitus voi olla kiinnostava. Tää kuulostaa Mintsin kokeilevalta keittiöstä. Mintsin testaa Jimsille. Eikö tuolla... missä ne? Yhteistyössä Jimsin kanssa tämmönen. Missä sulla? Haloo. Eikö tästä tulee? Onks tää tota sun oma pelto vai onks tää urakka vai? Tää on urakka. Kato nyt tähän kaikki urakat mitä meille tarjota. Ui siellä se menee. Saatana super. Täällä tarvii karri, täällä tarvii vilja kärryä. Mä mattuukohan nää kai. Ei nää muuten mahu todellakaan, ei mahu. SP alkoi keräillä noin paaleen. Täällä homma toimii vähän eri malliin kuin yksin. Ennen kuin 300 on. Lähtisiköhän James varmasti, ei siinä olisi mitään. Hei, me nyt pitää laittaa Pettaro. Mitä on nyt tulle tänne? Tehdään tästä vähän pikku pakki varmaan. Rokkaparannalle hyvää iltaa. Mulla on niinku 99. Sitten jos tää on vähän aikaa pois lähetyksistä, niin sitten saattaa olla niin kunnon. Pois. Ajan liian lujasta. Päästäänkö me tuonne? Mitenköhän tämä kääntyy? No ei, tämähän menee mallikkaan. Tämä on suurehko pelto. Siinä, noin. Tää on aika, joo, on näille koneille. Tässä on urakoitavaa. Urakka vehkeilläänkin, en tiedä. Se on, kun pienillä vehkeillä lähtee isoihin hommiin. Nää on ihan parasta. Niin.
Voin kertoa, että sanomista tulee. Miten pitkä tää live? Kyllä kai me nyt pari tunteroista ainakin vielä mennään. Vähintään. Kääntyy. Samu, pelottaako se vaan Minecraftia? Pelaat Minecraftia mieltä. Ei saatana! Laitan sen tohon, mähän keksinkin pätkii. Mihin mä laitan Samun. Se siis sitten pätkii valitettavasti vain siellä päätä tai siis sellainen. Mä en tiedä, Twitchillä siis on ollut kyllä vähemmän mun mielestä liveen kanssa sillä ongelmia kuin taas YouTubella on. Ainakin oman kokemukseni perusteella, niin YouTube-live voi pätkiä helpommin ihan kaikilla, vaikka niinku itse striimaajalla ei sillä lailla. Elikkä se on niinku YouTuben syy. Toki, YouTubessa on toi bitrateenion alla. Korkeampi, että niin, Twitchissä on alhaisempi, että se voi olla niinku osa tähän. No totta. Serverbot, ei. Mitä kuuluu? Mä liittäin sen takia sen tänne, että mä sain tohon serverikoneen monitorinäytille ton Samun live. Aivan. Ei, saatan, mikä pois? Ei. Miten tuolta niinku pääsee pois? Onks siinä joku portaali vai? Sitten kun mä voitan. Tämä oli droga. Ai jaa, et sulla on vaihtoehto, että sä kuolet sinne tai voitat sen. Niin mun mielestä niin saatan sä. Mikä mua lyö? Tuo on muuten todella hieno tuo tekstuuripaketti, mikä sulla on. Niin, elitti. Sä muuten menehryit. Mä kuulin tonne sisälle ja siellä mun tavarat. Samu, mäkin kuolin siellä silloin, kun pelailtiin. Olit sä tuolla? En mä Entissä. Oli. No, olin mä sielläkin. No, kuolit sinnekin. Sä kuolit niin moneen paikkaan, ettei oikein joo, pysy kärpillä. Joo, ei kyllä taiku riitekään. Minnekään niitä paaleja? Niitä saa varmaan... Niistä saa parhaan hinnan. Eikö ne pidä viidä? Eikö ne pidä viedä sinne, eikö ne kuulu tehtävä? Ei Leppävaaralle mene, ainakin viimeksi meni hyvin, mutta okay, nyt se on kerran tosta korjattu se Kaukovaaran triggeri, niin kyllä Kaukovaara ostaa omalta pellaltaan. hänelle on ennenkin myyty hänen omia olkiaan. Siis eikö nämä oliot kuulu siihen tehtävään? Ei. Nämä pöllitään perhana joka sentti talteen. Onko se näin vieläkin? Minä luulin, että se olisi poistettu. No, tämä modi, tämä Collectrav from Missions, tai joku tommonen. Joo, no näistä tulee enemmän kuin tästä tehtävästä. No ei todellakaan. Siinä mä oon kyllä luullut semmonen, että se on niin kuin, että se liittyy siihen tehtävään, että näistä mistä tulee olkeen, niin niistä olisi pakko kerätä sitten. Mun mielestä semmoisia tehtäviä niinku ei oo. Okei. Okay. Vai onko? Mä tiedän. Niin siis mä oon luullut vain, että se modi toimis sillä lailla. Niin. Mut ei. Onks SP niinku kuulolla? Joo, kyllä mä kuuntelen. No nyt kun ollaan tässä näin tämmösen Suomen Top Tier Modaajan kanssa jutulla, niin onko mitään uusia projekteja niin kuin työn alla tai onko mitään niin kuin, mistä vois vähän paljastaa jotain? No ei ainakaan farmisi muuta hetkellä. Okei. Tää Urjan vaara on nyt niinku. Kuulinko oikein Neva-modi? Ne ei ollu niin. Tämä on nopea helppo. Mutta ei ollu farmingin, että se on johonkin muuhun. Se on pitkän linjan projekti on Unityssä, mutta ei sitten ole pitkä aika tehty. Ahaa. United Game. Mutta noin niin, mitenköhän mä pyörin täällä? Nyt tulee Salt Palacea. Ai että, ne on paalirahaa. Kyllä noin. Rahaa tulee, joo. Mut se Valtra syö about vähän yli ton verran, tunnissa. Miten tulla on aina nää ongelmat, kun Ankevinissakin niin kuulla ei voinu ajaa, kun no niin, se on kato, kun on Valtra, niin. Ja semmoset ihmiset, jotka sanoo, että ei se koko vaan miten sitä käyttää, niin heillä ei yleensä oo kauhean iso se työkalu.
ensimmäinen. Oliko toi kolmas? Nyt kun vastaat varmaan, niin voitko siis manuaaliratilla käyttää silti automaattikonetta? Siis joo, kai tosiaan mitä... Manuaaliratilla? Mä en nyt ihan ole varma tosiaan mitä tarkoitetaan, mutta ehkä. Mäkin sä oot tossa paalin päällä. Joo, se mä menin vähän pitkäksi. Mulla käy kans tollasta. Mä teen tähän tällaisen oman palan ja... Manuaaliratilla. Mielenkiintoinen. Ui, mä oonpa lähellä. Tarkoittiko automaattiohjausta vai mihin vois liittyä? Tää on kyllä mielenkiintoista aina koittaa tulkata näitä johonkin. Siis kun puhutaan suomea, niin sitten niinku luulisi ymmärtävän, mutta ei sitä tarkoita, niin se tarkoita, että sitä voi ymmärtää. Mäkin mä menen tästä vaikka takaisin ja... Ui, nyt se on... Onko se niinku kaikki lähemmäksi paran? Olen, joo. Mä oon tehokas. Tää menee 17. Joo, mä menen 8. Niin sä menet niin, vähän puolta lujempaa. Joo, ja sit vaikka hetki menee aina tossa paalinpuotuksessa, mutta... No, ajaako chestit, jos kuolee entissä? Ota sänky mukaan sinne. Aki, niin mäkin joudun välillä pysähtyä, kun tyhjää, paitsi jos on niinku rinnalta tyhjöitä. Aki, se on oikee takku se sänky. Niin on, mä tiedän. Esimerkiksi nyt täällä alkaa tarvita kyllä kärryä. Katso, ei, hautta mua. Toi Dolly, mä en oo tottunut yleensä. Et sulla olisi tommonen. Se on nyt hyvä, että sulla on se. On, tää on tärkeä. Koska mä voin käytännössä hakea ite kärryä. Kalle ei pikkusen palasen tästä teitä. No kun vähän alkaa oleen täynnä. No mut kato, sitten mahtuu kiertämään varmaan säiliöön ton kokonaan ton lopun. Okei. Se on mulla niinku se suurin syy, kun mä tein tästä tällaisen. Tällaisen. Niitä on muveja herrat, vaikka sen olttis sieltä. Ai et, olttis. Ai että. Siis tulee aina huono oma tunto, kun olttis tulee paikalle, kun saattaa olla taas pari projektia vähän tuossa välillä. Mutta täällä sitä ollaan pelaamassa Uurionvaarassa, eikä tekemässä mitään muuta. Omat valtaron. No siis, jos on manuaalipolkimet tai joku automaattivaihteinen kone. Mikä on manuaalipolkimet? Minkälaiset on automaattipolkimet? Varmaan, että... Niin, voisko olla muuten joku tämmönen? Älä nyt vittu sano. Siihen rattijuttu. Sulla on ollut jousipyssyä. On, mutta... Mä en osunut kunnolla. Tervetuloa. Tervetuloa. Ei ole loputtomat nuolet. Ai saatan. Mut jos tarkoitit sitä, niin totta kai voi käyttää. Niin mulla nyt tuu yhtäkkiä mieleen... Mitään tommosta, mikä ei jotenkin toimis niinku keskenään. Kaikki on loppu puu. Mä voin tehdä taiteilijan luovuus vain on siinä niinku... Voi niinkun ajaa vaihekepillä automaattilla ja ilman vaihekepillä ja manuaalilla ja... Annaanko mä tän pikkuhen tästä? Kunhan nyt jotakin tässä loppuu. Kuule kohta hommat. Tää on kohta kaksi miestä makaa ja makaa liian. Haloo. Niin, pitääkö toi on varmaan monella tikkaa, että on molemmat lähetykset auki. Siis et on kytkin mukana vaan vaikeet selitykset. Joo, no mutta hyvä kun kuka ymmärsi tämän suomentaa. Oliko Samu? Sano Samu. Samu se tai Samu. Samu on näitä suomentajia. Oh. Mielestäni Kallekin on joskus ollut hyvä tiimi. Ai että. Se on jossain. Saatiin kontsa sellekin SSD kiinni. Ai saitte, Joo. Huh. Se kohta vetää kontsa. Sen nippusiteillä siihen. Asiallista. Eihän sitä voi muuta olettaa. Eikö se voi mennä sit... Senhän voi laittaa sitä tuulettimen ropeleitten välistä ne nippusiteillä kiinni. Se on hyvä. Ei siinä onneksi. Tosiaan hieno pakettikone. Siellä on tasan 3 tuuletinta ja yksi on prossuja, yksi on takana ja yksi on näytönohjaamassa. Just näin. Aki, älä ajan noin kauhean lujaa. Onnehan, sinne jopa oli ihan normi BBM-näköinen liite, että sinne voisi jopa prossu jäähän vaihtaa. Aivan. Mutta Aleksilla ei kyllä riitä siihen. Hei Aki, muuten jos tulee tylsää, niin ajelle, jätät sen siihen sen paalaimen ja lähdet Valmetilla päästämään tuonne kohti pohjoosta. Siellä löytyy niin. Semmonen säilörehu, saisi tehdä säilörehu-urakan. Jossain vaiheessa tarvii kyllä paalainta sielläkin, mutta siellä olisi niittoa.
Mä en muista, niittokone pitäisi olla valmiina siinä pellon nurkalla. On. No ei mulla vielä ole ehtinyt tulla tylsää. No ei, mutta tässä vähän niinku aika lähellä oot jo kyllä. Niin ihan sillä, että niinku, että... Tässä on kyllä vähän tuli perseen alla. Sun pitää laittaa kyllä loikkarin vähälle. Että mä Aki menen lujen vaan. Ai vittu, nyt se amputaa jotain paskaa. No, eli säilörehun, no mäpä lähden sitten sinne. Sinne voi mennä niitto hommiin ja... Sen jälkeen saakin kyllä käydä tämän paalaimen taas hakemaan sinne kiinni ja... Mutta sun reikki. Eikö siitä pitää mukaan karhottaa ollenkaan? Niin, no, voi karhottaa kiinni tietysti. Joo, karhotin on... Hiljaa. Karhotin on siellä, minne sä sen jäät. Hetki. Ai silloin niin, kun sulla oli niitäkin koneita, niitä... oli kahta samanlaista. Niin, en oo varma edes kumpi on sitten kumpi. Toinen on toinen. Toi on niin muveks maista, et sillä on toi dollu mukana tuolla. Ei oo, eihän tässä oo mitäs tässä on. Mua tulee mieleen joskus pelattu runneri. Joku mun runneri tuli just kans itellekin. Mulla on tää polttoainekärry mukaan, mut ei kai se haittaa. No, se on siellä 45 asteen ja viikon. Joo. Ai että, oli kiva. Niin sinä pelasit. Rikulin no niin mä taisin, kahtua. Joku pelaa. Sekin on ihan hauska pieni mielihalu. Onko sulla suomalaista halpa työvoimaa Urjanvaarasta suoraan työvoimatoimintaan? Aki tuli itse suoraan töistä töihin. Nää on jostain sillan alta kerätty nää miehet. Ei nää ois syökkärissä. Vähän vilautti alkokurkkia niin juoksemalla tuli. Nyt mä menen tästä sun joo, meet siitä, edeltä näin, niin kun tästä tulee just paali pahaan paikkaan vähän. Noin, just tehty sehän... uskuveli. Painot oikein hanhaa, että jää siihen väliin. Asiallista. Lisätä mut ei. Ai että, siellä tyhjättiin välillä kärryä. Arvasin, että sinä siellä kohta puomittat minua. Mä palaan safest, ettei toi mörköli heti muuttuu. Onko jouluna sit Urjanvaara osa 200 no? Eihän se jouda mitenkään, kun ei niitä tuu. Ei niitä joo tuu niin nopee. Siis mitenkään. Se, katsotaan ensi kesän. en lupaa nyt kyllä mitään. Ammustahan vaan pitää. Koska sä muuten aloitit? Alkuvuonna vai? No koska sitä tuli. aika siinä silloin, kun siinä, tää Urjanvaara tuli. Niin sen mitään julkaisupäivästä, tai sitten tässä mun YouTube-kanavalta näkee kaikista tarkimmin. Mutta 94 mahtuu varmaan lopulta. Voit olla ihan vierellä. Miten vielä yksi vai kaksi? Kurjasti muuttaa. Turhan korkea koppinen ei tullut katsottua niitä, kun teki kauppoja tuosta Valtrasta, että kuinka korkea se koppi on. No mutta eikö tämäkin ollut liian korkea? No joo, sekin on kyllä vähän. Että tarvi semmosen matalamman mallin. Kopit on. Onko sulla vielä se massikko? On. Sehän on sun lempikone, niin... Sä voit sillä ottaa sitten karhottimen. Mä oon nyt ihan 905 pauloissa. No joo, se on kyllä hyvä paula. 5 kuukautta sitten tuli eka jakso, sanotaan. Sinnekin semmoinen häkin sisään pystyy sivukulmasta, että mahtaa mun ampumaan. 5 kuukautta sitten tuli eka jakso. Niin. Ihan mä just sanoin. Ai, anteeksi, mä en kuulu just sitä. Mutta ei se mitään, mutta... Täällä on kääriä, täällä ei oo niittokonetta. Ai, no... Voihan persereikä, missä he niittokone on? No se on tuolla nelospellon luona. Siellä edellisellä urakolla. No katos juu, siellähän se ensimmäisenä näkyi, ensimmäinen kone, senkä tarrasin käteni. Oho, täällä on oja pieni, oho, me keuli. Aki, joo, siellä, katon kartta, siellä Aki menee pohjoisosassa. No joo, elikkä saat vähän hakureisuakin ja sillai. Niin, mä voin nyt lähteä kiertämään muuten tota, mutta mulla mä kierrän nyt vähän niinku väärinpäin. Ehkä tää dolli pudottaa nyt kuiten pois, niin sitten... Tai mä en tiedä. Tuolla niittokoneella sinne
viljapellolle, niin tota, eikö se sitten vähän joutuisammin myös valmis? Mitähän kaukovaaran Kari tuomais? Puolet rikki nyt niitetty. Ai mitä samaa? Mitä Kari ymmärtää? Kyllä Kari ymmärtää. Oldieropin kirjoittaa Muvemi, että millaisen spessujakson tekee, niin ajattelin ehdottaa, että koneitten järjestely liven. Huhhuh. Ai niin, ettei sullakaan ei enää kaikki ihan niinku timanttisesti ehkä järjestyksessä. Ai mulla. On sulla hankevinnissä kaikki tosi pienessä tilassa. On ne, se on kyllä. Paalit on taas vähän vanheta. Pappas. Se ei enää hii. Mutta juu, muuten tosi hyvä. Olis sitten ollut hiekkapalikka, minkä laittaa yläpuolelle. Jep. Kiitos seuraamista Aatu Heittämän. Ei ollutkaan 17, vaan oli 1167. Ensimmäinen ja viimeinen, niin 17han se on. Joo. Oho, satasta saa päästä. Uve ja järjestelmällisyys. Ei ole kyllä vaikea. Se on jotenkin tosi monimutkainen sellainen mahdottomuus. Se on joku... Itse sanoi, että olisi ollut hieno live, sit muisteluja kaikkiin koneisiin. Oho. Ai että. Voihan tommoseen tietysti joskus vaikka koittaa tehdä oikein. Osa 200, panos. Oisko? Oisko osa 200? Sitten olla vähän enemmänkin vielä näitä katiskoja pitin poikin täällä. Mikä täältä löytyy tälleen? Niin kuin omaa pihapiiriä. On joo, siellä samassa paikassa kyllä hyvinkin hököllä, mutta se tavallaan vähän semmonen... Näinhän se sen teltankin esimerkiksi siinä. Mut se taisi olla varmaan jo silloinkin, ja eikä se oikein oo muuttunut siitä. Lampola on tullut ainakin, ja... Mieti, meillä on elukoita. Meillä? Meillä. Älä nyt, no, mä vaan tulin tänne täällä nopealle keikalle. Eikö meillä? Siinä vielä naimistiin mennä. No eikö se hommistaa sen takia vai haluaa? Oi helvetti. Minä mun tavara katosta. Nää on kyllä niillä sijoilla, nää vesuvallo koskossa. Joo, no. Vähän voitu koittaa, että oli. Niin on, kun mä koitin siihen. Sä tänä toi käärmeen liekki tuhasta sun taakka. Jos tuo sen. Mutta täällä puidaan suoraan enemmän sen takia, että tosi kun sitten palataan. Sitten käy tekemässä sänkiä ja tapat sen niili. Karhotettu tuolla. Totta. Joo joo. Tässä urakassa. Että en tiedä mistä sekin. Ei saa. Ootko siis koittanut? Olen. Okei. Koitin niillä kummallakin koneella. Mä voin alkaa jättää sitä takaisinpäin, niin sittenhän tuohon viereen voi. Vittu, se näytti pahalta. Mut sun pitää varmaan mennä siihen niinku ensin, että mahtuu sitten niinku... Nyt mulla vielä nuo. Torvenkaan. 11, ai. Joo. Nyt mä pitää, en mä uskalla mennä tuonne kalle. Se oli jo alhaalle. Mutta ei se oo sinne. Niin helvetti. Nyt se tulee, ai saada. Elta on uuden koto. Teltta on sun koti. On. Eikö siellä on hyvä nukkua? On nukkunut muutama. En oo kyllä kovin monta yötä joutanut nukkua näissä hommissa. Ai, on ollut aina hommaa. Oh, no en mä kyllä joka yötä aina ajanut töitäkään käynyt ties milloin missäkin. Pehmeä sänkykin olis, mut sit mä oon kattonut pankkitiliin ja tuumannut, että itse asiassa teltta on hyvä. Se Akin taktiikka, että hei, tää on muuten tyhjentää siis niinku, ettei tarvi enää. Niin, se Akin taktiikka, tuota niin tyhjää rahapussia tuohon otsalohkoon, kun... Vähän... Joo, jos tulee joku ostokuume, niin se lähtee sillä. Tunnössä tunnet tänne teille. No ehkä toi on vähän likainen komutta. Mikä on? Varmaan niittokone, kun... Painepesuari ja mintsiä. Mä luulisin, että toi Dolly voit likaantua tuossa kaikessa pölysiä. No ei. Se on ihan puhdas, tää puimuri on ihan karseen likainen. Ja pöytä on taas puhdas. Mä näen näitä farming-logiikkoja taas. Kyllä pöydällekin melkein pahimmat tulee. No se, niin. Edessä ja takana ne on liäten, että... Tää pian tankata. No joo, mut kai tämän saadaan. Vittu, se jäi sinne vieläkin. Enes sinä vittuu siitä.
No kyllä vähän tähän tiukkaa, juu. Katsotaan. Joo. Montas litraa sulla on? Mulla on 54. Okei. Okay. 60 litraa tunnissa. Vähän vaihtelee alle 10. Tämä on ihan kusessa. Ja näyttääkö se postille sen? Kontkanen kone pyöriikö? Ei, kun taas sitten palaa. No niin. Joo. Ajattelin tulla ihan puhelu, kun mä alan huutamaan, kun saa lyö virret paljon tai sitten kipaa. Ai et. Aivan. Saa syyttää sit Kallea sinne heti ens alkuun. Tai... Just niin. Niin. Joo, tällä palvelulla ei oo sit takuuta. Ei helvetti. Ja nyt sitten sanoo. Joo, tuli joo. Joko oot mulle ostanut Only Up-pelin. Se on just tää peli, jos se oli se vuorikiipe, tai se semmonen kiipeilypeli, niin ei kyllä. Vittu, sehän ei kyllä houkuta, mä jotain videoa oon kattonut. Only Up, niin joo. Että rakentelet EU-tuella itsellesi kunnon tilakeskuksen. Semmonen olisi kyllä. EU-tukea, jos siihen saa haettua, niin. Niin, myöntääköhän ne sulle kyllä semmoista? No kyllä kai mä nyt saisin joskus nukkua. Alkaa kyllä jo vähän pituttaa se pelta. Onks Miika saanut paljonkin EU-tukia tässä hurjan varrella? Ei oo kyllä kuitenkaan kovin paljon, kai joku 30 on niin plus se. Oho! Ehkä 40. Jos katsoo sun pankkitiliä, niin aika paljon siihen nähden. No siihen. No tää. Näin, toi Valtra taas yhtäkkiä vei vissiin rahaa. Vai mihinkö tähän viisi? Mä en huomannut. Ai niin joo, anteeksi. Ai saatana. Mut täytyy sehän tehdä aina työtä, puhuttu, että Move on tosi hyvä rahan kanssa. Saa aina kulutettua kaikki. Kyllä. Mä menen seuraavalla kerralla. Anteeksi, kyllä mä hakkasin päälle. Huomasin, sanoit. Ei voi myöntää, kun lato jäi tekemään. Niin siinä oli... Otetaan niin hitto, joo. Mä ilmoitan mitkä. Häh? Joo, sitä ei näy missään silleen niin kuin... Se pitää sillä lailla alustaa todennäköisesti. Juu, varmaan. Pistetään vaikka tietokoneelle live päälle. Bensatilanne, polttoainetilanne, joo se on vähän 52 litraa. Oikein hyvä asia. Loppuuko sulta bensa? Joo, ei mulla ole ollut vain salkuunsa vaan. Ihan, että mistä se. 50 rohosenttia, millä mä pääsen mikään. Hyvä heimoita, heitään taas. Tuo. Ei me heitetään taas. Hei, voi heitä. Mm? Tuosta vuore. Päivä alkaa tuon masiirin, niin mä katso sua niin teillä on semmonen. Ai, ai, toi on just mitä Samu sanoo iltasella pensassa. Mutta Samu sanoo sen peräpäälle ja sama peli. No niin. Alle mitä mä teen. No niin, sä veet Windowsi ja sinne hakuun. Se varmaan itse asiassa löytyy. Kirjoita Control-panel. Vaikka sulla on suomeksi, niin se pitäisi löytyä. Tilalla pitää. Eikö siellä levyhallintaohjelma? Joo, niin pitää tilallakin haalata. Kyllä, joo. Joo, siinä. Teltan tuntumassa. No kirjoita levyn hallinta. Niin ihan. English. Oh. No nyt loppu panoksa. Ja muunko sulla ase? Onko se partium manageri Lontooks? Joo, mutta mä en tiedä, että löytääks se suoraan sen. Niinpä. Oho, nyt tulee muuten täyteen. Eikö riitä? Halloo? Joku ohjaus. Kerti siihen ohjaus, katsotaan mitä tulee. Avaaks mä tää siis? Juu, ase auki. No eikä siinä. Mä voin sitten... kyllä kans ajaa. No, ihan miten vaan. Siinä ois kätevä paalain. No siinä olis kyllä, joo, vois kyllä laittaa tuohon perään. Ei, Miika, mä sekoitat järjestelmää ja suojaa. Voin siitä. Häh? Järjestelmää ja suojaa. Voin siitä. Sitten... varmaan siitä.
Joo. Sen tuo. Mitä siinä lukeekaan, että olisi niin pieni pikseli, ettei tätä näy. Aivan hahmot tällekin. No siinähän se on. Joo, sehän on siinä. Juu. Sitten luo varanto. Ai maksaako tää dolly? Haloo? Enpäs muistan, että tää dollyn käyttäminen maksaa. Tämä jää sitten tänne aika pian. Sit sä voit laittaa siihen asemakirjaimen, minkä haluat. En muistanut ollenkaan. Hyvä huomio oltiin, mä en huomannut. Laita ei, se, niin kuin pippeli. Niin se ei meinaa siis yhtään mitään. Se on vaan mitään. Millä kirjaimella se näkyy sulla siellä. Pilli. Pistä P. Noniin. Hän tekee tulla messiin ihan hyvä, eikä sitä. Tai sit saadaan tässä. Joo, noi on. Joo. Oho, oho, jaa siellä kyllä. Eikö vika sijoitusuus, muistatteko toi kaksisuuntainen peili, eikö se ole ihan fine? En aha, kyllä muista, on vetänyt aika oletusasetuksilla kyllä. Okei. Okay. Oh, meillä oli käsijarru päällä täällä. No niin. Tuon dollin ihan justiin. Tässä on nää vaihtoja. Joo. Koska pääsee tonne. Tarpeeksi kauas. Likille liittymään. Se lopettaa. Ai se on täynnä. No joo. Mikä siinä? No mulla on ainakin paremmin aikaa. Moi Evert. Mue pitäis joskus pelata maisumerkkaaria. Mä oon pelannut tarpeeksi. Kyllä paljonko hän on Paulilla tuntee siinä? Hommat tuli tanssimaan ja gamingia ja puimurringia. Vittu, johtaako nää kaikki mua? Johtaako nää? Ikasietoisuustyyppi. Mikä se on? Tuo. Se on suomea, mutta mitähän se on englanniksi? Haloo! File proof. Mikä vito? Kaksintaan pelin on edettää vähtään. No sellaista et voi sitten ainakaan laittaa. Mehän voitais ehkä kuitenkin ostaa toi. Onko se jotain raideja, vaikka ne liittyy jopa niihin? Voi olla, kun toi ka... Mitenkä tossa lukee, niin kaksun tästä peilitallennustilaa käytettäis tiedossa. Toi kirjoitetaan kaksi kopiota, mikä auttaa suojaamaan yhden aseman virheen. Mm. Kaksisuuntainen peilitallennustilaa edellyttää lähintään kahta asemaa. Joo, kuulostaa ihan raidin jutun. Mitä muita vaihtoehtoja siellä on? Se tää pui? Noita ei oo alhaalla. Joo, pistä yksinkertainen, että laita se. Sitten kelaa alaspäin siellä pitää. Aha, okei. Mitä? Painoin. Mä en tiedä, miksi se nyt tuolla painoin. En huomannut. Sä nyt jäi jotenkin. Rolli näköinen. Ihmetteli vaan nopeutta, että aika lujasti mä menen. Joo. Se on, no niin, sitten luottaa lennostilla. Ai että, kohta Allu, sulla on siellä noniin, tilaa taas. Kyllä se on sulla siellä. Ja sä voit sinne siirtää myös. Oliko se nyt teranen vai kaksiteranen vai? Terane. Okei. Okay. Yhteisösi on palannut. Tervetuloa kaikille, ketkä oli mainoksia katselemassa. Ootko se joku köyhä? Ihan vinkkinä, jos ei mainokset kiinnosta katella ja näin, niin... Kaikki sen tilaa Twitch-kanavan, niin sit ei näy mainokset. Mersu on hyvä laitto mulle followin asiallista. Joo, tota, kiitoksia. Minkä takia meillä on synkronoidut mainoskatkot? Koska mulla loppui kans ihan just äsken. Kalle, nyt se tapahtuu. Noni, eli sinne sit sama homma. Ne on kaikilla Twitchissä samaan aikaan, niin ei voi vaihtaa kanavaa ihan mainoksia. Ai, oi, voi muuten olla. Voi muuten olla. Ei emme. Ei kai. En tiedä, mutta radiossa on mulla ainakin sillä lailla, jos niin, kuuntelee no, jotain, niin mä vaihdan kanavaa, kun tulee mainoksia. Niin, mutta ne on samaan aikaan kaikilla kanavaa. Tai sitten tulee just, tämähän on hyvä biisi ja saa pääsee vähän lopusta kiinni ja siitä vaihtuu. Tulipas paljon leveliä. Säkö tapoit sen? Joo. Sä oot tehnyt jotain hyvää. Vitusti leveli. Sit sun pitää aluksi varmaan, että sä Steamista saat sinne asennettua mitään, niin pitää tehdä sit Steaminkin kirjasto sinne. Joo, mut se neuvoo sen kyllä. Se on, joo. Taisin ainakin nähdä sun nimen varustetun auton sen kussipysäkin. Joo, siellä on spotat. En ois uskonut, että Lehmäjoella pellon vierestä spotataan mun passatti, mut ei kai siinä. Kyllä vai. Että nyt kun aluksi rupeat sitä Steamista asentamaan sitä dirttiä sinne, niin se
niin pitää tehdä sinne Steam-kirjasto. Niin teet sen sinne asemalle. Ja miten? No, se pitäisi neuvoa. Niin. Se antaa siinä... Joku luo uusi. Joku. Lisää uusi Steam-kirjastokansia. Nonni. Sieltä tulee kärryjä. Täällä just paukatti 80% täällä. Rikkuu meidän mies. Rikkuu meidän mies. Oho, rikkuu. Teidän mies. Nonnakin sunkin mies. Ja nyt se on käärmeen muna. Samulla siellä sen muna. Kyllä sulla pitää Volvo olla. Volvo on ihan hyvä. Joo, ei Volvo moitti mitään. Ei vittu, mä laitan vahingossa väärin. No ei se mitään. Kun mulla on tässä yksi ulkonenkin kovalle. Siis se opanahan sinä ei oo miu asioita mitta vaan. Pääsku et sinne alkanu asentelee niitä pelejä. Tos on hyvin tilaa. Ai. Siellä on vittu kahdessa. Ja se meinas myydä sulle ulkosen SSD. Juu, se otti tuosta sitä kuvaa. Se kattoi sitä kuvasta sit se toisen ja sit se vaan ei vittu tää muuten ei ookka ihan sama. Aivan, hyvä että tajusi. Juu. Huhhuh. Ja täällä tosiaan lukoilta, että sä oot sellasen myyjän, jolla on aivosuhu. Joo. Lähellä oli, ettei ollu. Toi on kyllä paha. Siis Gigantin myyjät, niin ne on ihan saatana hermoja. Vittu, en mä nyt voi kyllä ladata vielä tuon dihittiä, kun vähän mulla saatana toimit pelit. 10% joku Field 12. On, Aki siellä niittelee vai? Joo, mä ai päästän täällä. Mikä on? 10%! Tuli joku semmonen ilmoitus tossa. Mutta onko se sitten kato, se jotenkin laskee sen siihen koko urakkaan, sen niitto nyt on vaan osa siitä, että jos sulla nyt on vaikka yli puolet. Joo. Kun IT-tukitehtävät hoidettu, mä voisin vaikka ajaa päältä. Ai, meinasit ottaa kalja. No hyvä kun sanoit, että mennään ainakin vaikkaan nyt. Ai niin, kun täällä on tosiaan meidän rikuukin. Me ei Allu, me ei olla Ankeviinis tosiaan, me ollaan täällä Muveksin Urjanvaaran jaksossa 100. Aha. Niin tänne ei oo ollut pääsyä kuin harvoilla ja valittuilla. Näinpä. Eli pomoin. Miettikää, mä annan Akille toisen mahdollisuuden. Niin eikä vieläkään tajunnut kieltäytyä. Siis Kalle, onks mä ihan väärässä, mut eiks täällä pitää olla sellaisia... Servo ees päällä. On. Pitäis olla, jos ei se oo taas kaatunut, se on kaatuillu aika paljon. Joo, mä vaan mietin, kun en mennä löytyä, ei millä. Joo, mä voin kattaa sen taas. Mitä? Samu. Eiks täällä pitänyt jotain saarekkeita ja sit se olis joku laiva ja sit joo, se on joku. Joo, älä mee sinne. Ai. Siellä on jossain sen pääsaari. On, kyllä sen pitäis päällä olla jo. Menin auton ohi, kun tulin töistä. Semmonen kirkkaan punainen pieni taas kirjoittaa, Gigantin myyjä aikanaan haukku mun auton, kun olin ostamassa läppäriä. Mä muistan tän tarinan jotenkin etäis. Ei helmesti tosiaan, joo. Kusinen myyjä, sakeli. Ai, että minä tästä läpi, kiitos. Huhhuh. Hyvä, no, Samu. On kai siinä vielä joku saavutettava asia. Oo, tässä paljon saavutettava vielä, mutta se on niinku... Nyt tuli lopputekstit. Ne lopputekstit, totta. Huhhuh. Miltä Samu tuntuu nyt? Nyt on niinku löydetty. Yes. Seuraava Fortnite läpi. Helppo peli. Jos Viper. Niin. Semmonen pitää. Murro sitä tulla menee kyllä 200 tuntia, kun sun pitää niitä kalloja. Mikä vittu tässä on tökki. Jos siellä niin kun meinaa tekeminen loppua, niin täällähän on toki nyt paalaamista esim. Aika paljon jo, että... Oliko meitä siinä vaiheessa 3? Joo, täälläkin on paalaamista. Vai? Aijaa, joo, okei. Okay. Joo, mutta täällä SPK paalaa kyllä tälle hetkelle. Niin se oli tää juttu. Kysyin, että... miksi tarvin taustavalaistua näppäimistöä? Kuulemma kertoo, että on parempaa rautaa, sama ero kuin Audilla ja Pössöllä.
Alulla alkoi jo vähän audikuskina jopa. Yeah. Ai niin, vanha versio servulla. No niin, just näin. Siitä se on. Pitää laittaa päivittymään serveri. Niin, juu, kun 1-1-1. Aivan. Oli 3-2 musta paita. Eipä juo lähtenyt mieleen hyvän miksani. Mulla taisi olla musta paita. Joo, mulla oli musta paita. Täällä on kyllä älykkäitä ihmisiä paikan päin. Akilla, kun tuolla on tommonen hökälellinen, niin haluatko sä sinne rallitikkoon? No tuolla laitetaan ralliikkuna ihan tommoista. Haki senkin hökälellinen. Joo, mä ajan lämmittelypätkämistä. Lämmittelypätkä? No. On niin kauhean kova kilpailun taso, että on joo. Pakko. No okei, okay. Sä... joo joo, ai siellä ajetaan lämmittelypätkiä, joo joo, joo joo. Keuli. Kannattaisko sunkin ehkä pärjäisi? En pärjäisi. Vittuilee. Ui! Katsotaas mitä rikkoutuu servulta ja tähän päivitykseen. Tää kestää tosiaan vähän aikaakin vielä. Maailman huonommat autot on Persu ja Tesla. Ei pyttää! Ei menny Kailajärven sprintti niinku piti. Kylkierällä tolppa ja no, terminal damage. Ai että. Mirikuhan on tietysti jo rallita ennen eilen, kun sulla ajoin. Oh, on joo. Juu. Mä luulen, että nää eihän oli uudet. Posti. Ei oo vielä, huomenna on uudessa. Miten mä en huomannut Rikun nimeä sieltä? Se on Potvalde. Kyllä siellä Potvalde oli. Okei, okay. No on. Sitten on vaan huomenna. Sitten huomenna. Nyt tuli niinku tyhjäksi. Taitaa liikaa, ei. Vitsi, menin tähän kuin samaan risteykseen, minkä Akia liikaa. Toi on muuten joo, mutta meillä on yhä 40 litraa, se lukee tuo oikealla yllä. 40 litraa on sen verran. Mä oon vähän mittaillut, täältä menee siis alle, sanotaan 10 litraa riittää mennä tankille. Mistä vähempäin? No kun joskus kans kerran mennä loppua ja sitten, että tuota, kuinkahan myö pitkälle kohti ajaa, että ne tankille lähtee. Sitten, että paljon siinä meni, mun mielestä 10 litraa. Ei tää kuluta tie, jos jostain syystä kuitenkaan niin paljon, koska enpä tiedä. Tässä puinissa tää kuluttaa ihan saakelisti enemmän. No on kai siellä nyt vähän vastustajakoneistot no ja kaikki joo, päälle. Vaan menee kyllähän nyt täysillä mennään tielläkin, että, mutta joo, no, vastus eri. Joku päivä asentaa, että se automaattiohjaus on. Ai jettiä. Toi on uskomatonta venkslaamista. Ihanaa, Aki! No ei oo, mutta on se niin mukava kuitenkin niin sitten olla aina niissä koneissa. Niin on se puimurissakin vaan. On se ihan toppieriä. Ui saatana, mitä vittua, nyt soi muuten kahtena mulle, että... Moi, kiitos ja hei! Mitä vittua täällä tapaa? Ei, kiitos, Peltsi! Mennäs kahvilla. Alulla on varmaan vähän kovalla toi server. Se tuli tännekin. Joo. Tota, oliko se nyt niinku se, siis se oli mun, mutta tuliko sullekin vai siis... Joo, joo, kun mulla on toi serverpotti, ei oo muu tällä. Joo, mulla sama. Oli niin kovalla, että oikeesti... Pintaanko vähän enemmän kahvikkuvissa. No mullakin soi niinku kahtena ja aika lujasti, että kuinkahan se sit... No joo. No Peltsi sai sitten siihen samaan rahaa heit huolella. Kuuluviin joka paikkaa. Se oli kyllä täytsi. Pitäisikö läpäällä kahto paljon näyttää Dirtin lauttaosoja? No 190, katsotaan sen. Kato, pirulit. Niin, mutta se lataus ei oo kyllä niin iso edes, mutta... Niin se tarvii vain sen verran tilaa. Varaa.
Pitääkö mun laittaa toi serverbotti mun teille vai onko se sitten... Mutta miksi se tuli myös serverbotilta mun omaa? No kun mä oon saanut sen vihdoin ja viimein toimimaan. Se on kyllä. Sehän oli silloin yhden kerran. Juu. No sit mä vaan laitan sen mutelle, niin sittenhän se on niinku... Ei, kyllä se Aki näyttää 107kin. Ei kuulu niinku okay. Mulle kahtene. Ja liveen kahtene ja... 2MT:tä kautta 107kin. Ei paha. No ei paha. Ootahan, sit... nyt on maanantai, niin kyllä se viikonloppu. Kyllä se tosta. Mutta 12 mennessä sun pitäisi saada, jos sä haluut katsoa tämän päivän ralliin, niin... Joo, ei saada ihan. Sattaa kikaa. Ja se pitää saada vielä ajettua tota siihen mennessä. No Allu, teet semmosen, onko teillä semmoista niinku kuntopyörää? Kuntopyörän kytket sun... Aista kakentaalisamu. In your face. Ei oo, Samu, ollu jo Angemin kontri tai... Aki, nyt on live. Okei. Kallel on live. X. Mennäkään sinä, Aki, minkä aikaa, että sä päivittää sen. Asennus onnistui. No niin. Käynnistyisikö? Tuleekohan kärry täyteen? Laitetaan sitten toi Kalle live tästä. Pääsin just tähän kärrylle. No ei tullu ihan ainakaan täyteen, koska mahtu kaikki. Mutta on se kyllä täynnä. Ai niin, se on vähän tommonen, pitää laittaa vissiin atuskampeliin ruttu. Se on atustakin täyteen. Ei oo, mutta tota... Atuskalla on tommonen leveempi, niin mä oon käyttänyt Juhista ja Attea siinä. Juu, pohjina. Eri pohjana kuin Juu. Tää sattuu just tähän, mitä Juhis on. Yhtä kaaremmas. Samanlainen näyttöhän se on. Tai nyt ihan sama, mutta siis sama. Ei. Polttoainepimpi. Mut joo, Urjapaara on maa. Kerro. Mä en oo enää kuin 18 sekuntia Kailajärvessä jäljessä sulla. Oho, sieltä on tullut. Ei, se on vielä yli 30 sekuntia. Mitä se on 35 sekuntia? Ei oo. Tosissaan, me pelaa rallia. Noin, ja sitten laitetaan se vielä tohon näkyiselle johonkin. Montas pätkää sinne nyt on vielä jäljellä? Tää on kyllä kiva, kun voi seurata kahdella kanavalla. Kahdelta kanavalla tästä liveä. Juu, välillä Akikon puolelta. Siis puolella viime. Onko teillä siis kolme päivää aikana ja yksi päivä? Juu. Juu. Tai siis yksi ralli. Kuusi pätkää. Siinä on kuusi pätkää just näin. Aa. Mutta noin puoli tuntiahan ne on. Eli huomenna alkaa uusi ralli. Jep. Juu. Ja siellä on taas kolme päivää aikaa ajaa. Et seuraavaan voisit keritä, jos annat olla päällä ja... Välillä vaikka lataa nopeammin. Ei vittu, se meni kyllä siinä ja siinä. Ja se perjantaina on ladannut. Mä olen vähän isoksi toi ralli, mutta ei se mitään. Ja toinen näyttää vähän niin hamaista. Mä oon varmaan itekin niin vitu ihmissä, miten jollain pakasta tämän kauan. Vitsi kun tuntuu ihan keskiviikolta, kun mulla on live. Mutta se on maanantai. Kauhean paine. No niinpä. Pystyykö sitä niinku jotenkin monta kertaa sitä ajamaan? Ei. Ja jos ajat tosiaan mehtään terminaalit, niin se on sitten sitä myöten selvä. Niin, jos paskot sen auton, niin... Ja jos et saa korjattua sitä, niin sitä ajat sillä paskalla autolla ja... Siinä on tietyt huoltoajat ja... Mäkin jossain ajoin siihen asti, että se auto ei enää oikeesti liikkunut ylös eteenpäin. Joo, se meni Montessa. Monten ylämäkeen. Ei muuten mennyt ylös. Ampuu jotenkin vaikka mitä. Kyllä kusinen auto se. Kuuluttaa Miikalta. Hei, mä muuten käyn... Pitääkö olla Naarajärvi? Mikä tankkaa ja huoltaa tän mööbeli? Ralli maisun merkän. Mä tää muuten toi torvi kiinni, niin et sit käy oho. Jotain liikenneonnettomuutta. On se kovaa tullut. Se... Niin no tällä sillä oli hyvä kalahailla tässä. Käydään piipahtamassa tuon Akin työmaalla tänne munkin liveen. Noni.
ei oo ihan vielä sit servopäällä, mut just tässä tarvitaan näin. No, mä oon osa koettanut vähän. Juu. No, katoin vaan, et just sul käynyt peliä, että sen kauhean kauan koittaa. No, ajattelin välillä kokkilla käymistä tän pelinkin. Tämä livehän mulla tulee tallenteena, että Movieks pelaa YouTube-kanavalle, niin tää täytyy vähän laittaa timestampeja, jos se on alkusäädön takia. Alkaa 0000 alkusäätö. Sitten tyli. Mitähän liian 45 minuuttia, kun aletaan. Siitä jotain se oli jo. No ne. Päästään. Mä en tiedä, oliko siinä mitään kauhean oleellista, toki jos se laittais niinku poisakin sen, niin se tarvis niin olla siinä. Kyllä mä annan olla. Jos laitoin servon käynnistymään. No niin, 80% transporter on kyllä 10, se on se megais. Jalla oli tiksi piillä. Mä oon puimurilla tosiaan liikenteessä täällä kuljettele. Näinhän se niinku puinti edistyy, käy vähän cruisingeilla. Valtteri Vallettu Follomi, kiitoksia. Ai että, täällä on... Onko se jo karhotellutkin täällä? Eh. Ai se vaan näyttää, että olisi niin leviä. Tää tekee tämmöstä, joo. Tässä on aika leveä toi. Mikä maa siellä on seuraavan? Noni, päivää! Kuola. Noni, nyt tuli... Kuola. Nyt tuli pitkä ja sama peli. Täällä on komiata. Oi voi! Se on kyllä komia kuva. Kanala on nyt, kanala on ollut hetken aikaa täällä päin, että... Joo, se soi sitten. Se kuulosti tänne. Onks se meni noin kovalle? Eikö niin, en mä laitakaan muuten ne kanala, ei kuulu ne. Ei kuulu akinumat mulle. No ei se nyt tavallaan tarvis kuulua, mutta... Jos haluaa jompaan kumpaa lähtää, niin nyt kuuluu niinku kumpaankin. Alle ajo mehtään, sanotaan mun. Sun kanala on ollut näin. Ei kyllä nyt kuule mitään valita. Ei täällä kuulu kuulua. Täällä on hyvä biitsi. Shit, maa. Mutta tulee keskiviikkonakin striimi. Mä tiedän näyttää striimi heti, kun tanssii, tulee tän kanaa tanssii. Näkyykö Muvella kuka laittaa? Ei, hän se Muvelle laittaa. Se oli, Se tuli tänne. Joo. Paljon pitää maksaa, että tuu lähtee pois, eikä sille, että se soimaa. Niin kun joku laittaa sen soimaan, niin toinen maksaa sen pohjan. Kunnon nokittelua. Oi oi. Sille maksaa puolta enemmän, että saa sen loppumaan. Tuli tuplana, ajaa. Ok. Niin, no niin, sit se ei varmaan kuulostanut kyllä kauhean hyvältä. Täällä kuuluu vaan yhtenä. Täällä kuuluu yhtenä laittaa Akille. Eli laittakaa Akille, jos haluatte tänne. Ja sitten laittakaa tänne, jos haluatte Akille. Joo, paljon mahdollista. Joo. Toi ei ennen vanhaan toiminut toi ääni juttu täällä. Mä laitan sen nyt sitten taas pois päältä. Nyt jokekaahan hei. Ei oo teekkarita saatu vielä omaa. Ei. Tää on ihan hirveä tää puola. Se on kans nopea soraralle niinku Suomi. Kuulostaako se joskus hyvältä? Kuulostaa! Toihan on ihan tosi menevä hyvä biisi. On. Ai että kun Lolli ja toi, niin juman kautta kun tulee sellainen meno gamingi siinä. Niin... Ehti vaikka kuolla ja tulla linjalle. Jep, tämä just näin. Lähellä se lähetäis uuteen, mut sama biisi soi. Sä kävit vissiin täällä päin. Mä kävin kattelees juu, mut sä olit siellä yksi toisessa. Niinku sun reitillä? Ei varsin ollu, mutta kyllä kuimurilla voi vähän käydä kun... Oi joo, kiitos vielä tosiaan anonyymille lahjoittajalle. Eli Samulle. Ei se aina. Ei okei. Eli Samulle. En tiedä miksi Samu saa näistä aina kunnia. Mutta ei kannata laittaa anonyymille jos... Niin, jos ei halua. Tai siis jos... Ja näin. Kiitos Peltsille tilaukset nyt vasta huomioon. Eiks Kallella näy se splittipalkki tuossa vai tota... Onks mä kropannut ton väärin? Ei näy. Okei. Okay. Muvelle äänestys urakkaa. No niin, no ne pitäis kattoo. Tuo puimurihan saattaa vetää potilla. Se on muuten hyvä pointti. Juman kautta jos sais sellaisen urakan, että siinä on puinti ja kultivointi. Niin. Mähän vedän ne yhdessä. Tosiaan. Aije.
Mutta se vaan, että se potila on leviämpi kuin tää puimurin pöytä, että se vähän muokkaa sinun saman. Urakka tulee nopeammin valon. Jee. Yeah. Jokkekaahan tuli tällekin puolelle päivää päivää. Joo. Jokke vaan kaahaa. Mut toihan oli pro tippi kyllä. Mulla on muuten täällä säiliöskin sitten 72% kuljen tällaisen. Ei saa antaa ideoita kyllä muvelle ihan kauheasti, se pian toteuttaa noin kaikki. Ai että. Mut mähän voisin tässä samalla kuitenkin sen hakea sinne. Mihin Jokke kaahaa? Sitä ei taida tarina kertoa, mutta on kyllä kaahannut pitkään. On ollut pitkään juu. Ai että, sieltä tulee paalirahaa katoa. Ihan bling blingiä koko ajan. No joo, kassakone vaan kilisee. Mitä luokan autolla tuo ajeta? Mikä? Tuo Puola. Sama. Onko? On. On. Sama siellä pyörii. Joo joo, se on koko rallin sama vempaan. Okei. Okay. Ensi kaudelle voi olla, että vai? Joo, laitetaan semmoset megatehokkaat, semmoset, ettei tarvi ajaa pitkään. Kenenkään. Ei kenenkään tarvi ajaa kovin. Jokke ei tiedä itekään mihin ihan lussut. Mutta siellä... Tässä oli jotkut ihan paskat, niin siinä katsotaan, että kuka osaa oikeesti ajaa. Pohjanmaalla päinhän oli vähän sen taas kaahattu Pemarilla, kun joo. Se on mennyt aika rusinaksi. Oi, tää alo, täällä koputetaan. Pelsi koputtelee. Kop. Sisään. Vähän jonkin täälläkin nimittäin koko ajan koputettiin. Joo. Ai tuleeko yhtä aikaa meille vieraitaakin? Mehän täällä on pelannut kukkaa. Tuliko muillekin vieraita? Ei, sä oot jossain väärässä kategoriassa siellä. Ei näköjään löydy vielä DC-komentoa. Ei oo vielä semmoista laitettu. Joo. Mitä se alluksi on kattelut? Pitäisikö tosta julkinen mahdollisesti tehdä tosta? Se on vielä vähän kesken, kun mun ohjelmointi miten kärpänen ei oo purassu. Yhdessä yövuorossa mä tein sitä jonkun verran. Ai että, no siinähän on hyvää projektia. Mitä sä kattelet siellä? No toi on kuitenkin tuollaista höntsäprojektia, kun työkaveri siellä kuitenkin se tekee kaikenlaisia sähköurakoita, niin se niitä suunnittelee siellä ja tilailee kaikkia osia työvuorossa. Ai että. Missä sä tarvit tätä niittokonetta, että viekö mä tän sinne mistä mä hainkin vai? Vaikka joo. Mä voin sieltä napsaa sitä sen karhotin, mä en kyllä tiedä kumpi on karhotin. En mäkään. Enkä mä oikein tiedä mistä sen niinku erottaiskään, kun mä oon mun mielestä vielä muuttanut ne värit, että kaupalta näkee ne värit, mutta ne on mun mielestä mulla toisinpäin ja nyt se ei auta yhtään. Oppilaat koodaa mulle tollasia. Samu laittaa tänne huutomerkki Minecraft-server. Okei. Okay. Movelampia mine-server. Akigorg-serverit mine-server. Mm. Okay. Just semmonen, missä olisi kaikkia minipelejä ja sitten semmonen pay to win tyyppinen. Eho. Ja kaikki rahat suoraan mun pankkitilille. Tää on muuten kiviäkin kerättäväksi, mutta ei oo kivien keruu konetta ja rahaa nyt tosiaan ei oo ihan hulluna. Kerääkö käsin? No niistä saa kyllä niin vähän, että niitä ei kannata kyllä edes. Joo. Mulle ärsyttää rikkoo koneen, mutta mä olen urakkapellolle. Omistat sä tästä mistään niin kun... Ei siis läheltä. Onks täs... Niin, et vois vähän niittää, niin vois testata kumpi karhottaa. Joo, omistahan se nelospelto justiinsa ja sit se kartan. Niin, vähän. Niin, et siin voi vähän niinku kokeilla. Vois mä huoltaa tämän puimurin, kun siellä on viljaa. Esimerkiksi tämmönen tieto minua kiinnostaisi. Ainakin sen voi pestä. Mitä nää merkitä? Ah, eikö niin joku siihen saa noita... Joo. Tamu, mun makkara squirttas. Oho. Hetkinen. Eikö se ole yleensä se sämpylä? Makkara tekee jotain muuta. Mut kyllä käytännössä... Makkarakin saattaa lopussa. Niin, no onks se... No. No kyllähän se... Ettäkään samaa termiä yleensä käytetä, mutta...
Joo, mä en oo kuullu ihan tuota teemiä. Satasen maksaa tuo. Kuulostaa vähän jotenkin semmoselta... Ai että, siihen tähän tuli uusi. Luirulta. Eikö Move jo kylvänny sen pellon, niin ei sieltä enää voi kiviä kerätä. No joo, niin muuten kylvin. No sekin tietysti joo. No niin, se siitä sitten. No, pikkujuttuja. Ai että nää on näitä. Mitä nyt mennä? Joo, hyvää menoa Patelle. Hyvää volvoilua. Okei, toi vaan häviää, jos sitä niittää. Ei ehkä kannata niittää sitä. Aika sun ääni karkaa tässä kiinni. Oho. Ääni karkaa, joo, ota hetki. Se kiinni. Joo, meinaa tarrata. Okei. Goodbye, eli hyvää heippaa. Just hyvää heitä. No niin, puimuri lähtee takas urakoille. Nyt on huolettuja tankattu. Siitäkö se tulee, se sanonta? Sieltä on kaupan pihasta on saanut punaista löpöä. Ai niin juu, se on sijaan. Mä en oo vissi ikinä muistanut, mutta... mutta tosta saa nesteen... supportataan nesteen... My dieselia. Yeah. Tää on nyt luontoa täytyy suojella. Kuitenni. Tää on nyt niinku... miksikö sitä sanotaan? Uusiutuvaa dieselia, tää on nyt sitä. Hetkinen, tästä on kaadettu puitakin. Mutta kalliimpi aine on parempaa vai aina? On varmasti. Kuluttaisipa vaikka vähemmän, kun tässä on pienempi säkili. Ai että, Vailehanke on tulossa 1,5 minuutin päästä mainoskatko. Okei. Okay. Mulla ei kyllä vielä ole ennakkoilmoitusta, tai mulla ei varmaan sit tullu. Eikö mainoskatko meneillään? Halo, niin onkin, se on niinkin. Niin jotenkin. Eli siinä tuli 1,5 minuutin mainoskatko, hyi helvetti. Kyllä mulla se pistää tommoista helvettiä. No niin. Se on paska, kun sieltä edes kuule sinne, mitä tapahtuu. Mutta onneksi niin, se näkee vähän. Niin, jep. Niin. Mä oon laittanut ne mun mainoskatkoasetukset ihan minimiin, et niitä on koska niin koska mä aina, mäkin aina kun Aki striimaa, mä kysyn jotta, niin just silloin tulee just mainokset. Etkö oo tilaaja? Kannattaa tilata. Niin. Mä iso mettäni no. Laittaa säätömeisseliä ja vehtoukkeekin. Miettikähän nyt kaikki tilaajat, kun ei näy mainokkia. Muut siellä on mainoskatkolla, miltä tuntuu? Ai että. Onko eksklusiivinen? Alfa meini. Mitä me puhutaan salaa noin? Näin. Kuule nynni. No. Halo. Ai että hei, mä voin nyt tässä on vähän tällainen, tää on ihan eksklusiivinen, tästä ei oo vielä missään. Mulla on tämmönen, missä mun web, okay, sit ei saa mitään selvää. Siis tää saa niitettyä, mutta tää ei onnistu, tää karhottaminen tai pöyhiminen. Kyllä ei todellakaan saa mitään selvää. Ihanko totta? Siis voi naapurin pellot voi niittää, mutta niille ei saa tehtyä mitään muuta. Ai. Mutta olihan siinä niitä omia. Oota, missä sä oot? Pitääkö mun nyt vähän kattoa juttuja vai? Se sun varmaan vähän pitää kattoa. Kertooks te jos menee tähän viereen, että mikä niminen tää kone on? Maineksi on hyvä. Eiks sen pitäis? GVS6U. Ja tää on sama. Se on sama. Ne on sama. No kiva. No, mutta nelonen, joku, niin se on oma esimerkiksi. No mä yritin tuolla ykköspellolla käydä. Okay. Joo, no se on just se, mikä ei oo, mutta ne... se ja se kolmonen, niin ei oo, ja sitten noi... No, mitä hittua? Ho! Nyt on soola. Joku tommonen pahvinen lentävä lautanen vai mikä? No siis se on ihan kertakäyttä lautanen, mutta siinä ne tekstit oli ne oleelliset, mutta... Kun on semmoset yhtenä iltana lavatanssit, niin toi liittyy siihen. Semmoista.
semmoista on tosta tulon päällä. Renki ihan pihalla. No on, oh. Mutta eikö se ole rengin tehtävä olla? Usein. Niin, ei sisällä saa näitä hommia tehtyä. Ja sitten täytyy sanoa, että toi isäntäkin on kyllä aika pihalla. On, on. Eikö mitään hittoa, mä katsoin väärin. Tämähän on tuota... No, en mä oikein oo, mutta... Tai oon mä ollut. Oho, nää meni nyt vähän täällä. No, ei kerrota. Mut siihen liittyy myös opetusta. Nää mintsi näin opettaja. Oonan maakin tilalla. Mitä vittu? Haloo. Mun tekis mieli sanoa, koska mä tiedän sen oikein. Mutta ei vitsi sanoa, koska se paljastuis. Mutta huh huh. Halo? Huh. Nyt ei kirjoita sun otsaan sitten permanenttitussilla, kun mä saan tän selvitettyä, että kumpi on kumpi. Joo. Okei. Okay. Mulla oli sitä. Mitä, pistetäänkö merkata? Ja se olisi tietenkin otsansa vähän tota epäkäytännöllinen tietenkin ehkä vähän. Peilin kanssa. Ei, mutta mä näen tosta webcamista. Päivää. Kiitos. Subscribe. No niin, sieltä Allumies. Itse 4 kuukautta ollut mukana. Niinhän sä sanoit. No niin, mitä tää tekee? Mistä sen näkee? Kumman sitä nyt sitten teki? Niin se pitää palettaa peettäjällä kytkökset kiinni ja... Tää varmaan nyt oli se siinä pöyhitsijä. Oli peettäminen. Joo, tää on pöyhitsijä. Kumpi väri on pöyhitsijä? Punainen on nyt pöyhitsijä. Okei, eli punainen on niinku vain kuiva. No niin, punainen, koska se on niinku polttava, ajatellaan. Niin se on niinku kuivalle. Kuivattaa. Joo. Mitä? Okei, tolla vaan. Hahmottaja kirjoittaa, mitkä liimapyörät Kallella on tossa autossa. Eihän toi luistele yhtään sillä lailla kuin mun auto. Itse kun ajan tommosta vauhtia noihin mutkiin, niin mulla se auto on kuin jään päällä ois. Iksali äänestää vähän setuppia. Huilun tuhti jalapeino makkara. Ai että, Samu siellä tosiaan vetää makkaraa poskeen. Huh, on se meidän mies. Se meidän mies. Ai että, mäkin otin tänään makkaraa sulaan pakastimesta ja otin myös, ai että kaikkia fileetä ja Oot sä huomannut muuten, joku on tän sun karhottajan niin ihan laittanut tän niittokoneen kanssa hirveeseen solmuun. Okei, niittokone. Joo, ne on ihan, en tiedä kuka niitä on käyttänyt tässä lähiaikoin, mutta ne oli ihan solmus. Ei saatana. On potkut. Voiko olla SP? Se varmaan jo niin hiljaa koko ajan, että käy jossain koiruksissa. Kyllä puimurimiestäkään näkynyt. Sitten semmosesta nää muuten myös erottaa, että tätä karhottajaa niin ei tarvitse laittaa päälle. Tää toimii niinku suoriltaan. Okei. Laskee vaan alas, mut pöyhin pitää laittaa päälle. Okei. Nimeltä kun kysyy, miksi otsassa lukee PP, niin muu vastaa vähän pelasin urjan varmaan. No. PP, punainen pöyhi, just näin. Jep. Mut pitäis olla jotain helppoja kirjaimia, että sillä ei osaa kirjoittaa se tuolta. Ei kyllä se varmaan vielä menee tuohon ehkä juuri. Ei saa kyllä, kyllä se vähän tekis vaikka. PPP, punainen pöyhin päälle. No perkele. Täältä mä tuun ja sama pelissä. Vihreätä, siellä taitaa näyttää Kallella noissa. No, pitää vähän hyökkää, kun ekalla pätkää tuli se 18 sekuntia takki. Satanan kanatanssi ihan eri. Aja, okei. Ai se tuli sinnekin kyselemään, mitä kuuluu. Joo, yhdet penaltit ja vähän kiville. Mitähän kartturi meinaa? Että oli hyvä biitsi. Mulla lähti konepelti irti. Ei tee mitään. Lähdön mutkista näyttää niinku ei suutis yhtään. Autotulta olevan, kun ois liimattu tohon tiehen ja pito ihan eri maailmassa. Nyt aletaan hikkaa setuppeja kullitanassa. Jos KK voi käyttää, keltainen karhottaa. Noni, PP ja KK. PP KK. Nonni. Ai että.
miten koko? Tää on nyt se, missä tulee sitten runkia. Tai punaista. Varomasta. Tää puimurihytti on keltainen, niin nyt... Ja näin. Niin se vaan menee. Voi kyllä tulee taas paskaa. Sitten löydän vetoa, niin Kuve ei muista näitä kirjainyhtymää oikein. Ei varmasti muistaa. Muistaa. Se kattoo vaan peili. Niin näkee syypäin, haloo. Sit vaan ihmettelee, PP, mitähän? Miks sä tosta tutut? Niin. VK on vitu kyrpä. Nonni. KK on konekivääri itsellissä. KVKK. Tietää kaikki, mikä se on. Kyllä niin. Tietää. Meikä oli ihan saatana kova kovekia. No niin. Okei. Okay. Tää on nyt joku teidän näitä sotafantasia juttuja. Kai se tietää mikä on IT. No se on vähän niinku sama. Niin, mutta missä se sanoista on? ITKK, ilmantorjunta konekivääri. Joo. Oh. Hyvä. Niin sitten KVKK. KVKK. Niin on sama sukua. Se on vähän kaukaa haetumpi oikeastaan, mutta vähän samaa logiikkaa. Pitääkö spoilaa? Mietipä englanniksi, mikä on semmoinen asia. Okei. Se on englanniksi light machine. Kevyt. Niin. Kerta. Kerta. Haloo. Kevyt kertasinko. Kummiskin nyt se laittasinko. Kevyt konekivääri vai? Noni. No mistä RK tulee? RK? Ruotsalainen kyl... Niin, oikeesti. Ei. Tietovisa on eri kuin arvauspeli. KVKK piti purkaa ja kasaa monta kertaa, mutta kertaakaan ei päästy ampumaan. Niin, meillä oli kans... No jotain piti räkäpäitä ammuttiin piru jonkin verran, mutta... Päätin kerran puolustusampumassa ampumaan kovin. Kovekin. Tää on mun kovekilla joku 500 kutia kentällä. Kaverina... Kahdella kaverilla hajosi tuota asset saatana ekojen pakkujen jälkeen, niin kaikki panokset tulivat meikille. Oli muutama salkku. NNKY. Kiitos Peltsille Titanic Clubesta. Ai joo, oltis näin se vaan mennyt. Sainpas haittaa NNKY. Mulle tulee vaan mieleen se laulu vai MC MC vai MC MC. Joo. No tähän on sama kuin sulla. NMK. Naisten mieltymys kyrvästä yhtiö. Samu vetää vähän. Voisiko sanoa riskivetoja? Hitto. Mä en voi repairaa. No niin, siinä meni vaan seuraavaa. Voi just näin, no niin. Tää on tuntunut sen vähän vilahtaa tätä. Koko on myös kaikki käy tosiaan. Tai kumpikin käy, ei voi olla. Niin naisten ristiliiteen yhdistys. Jos haluaa hyvin pitää tämän auton.
Saako pöytäkoneen, jolla pelaa FS, niin 200 tai alle? No totta. Käytettynä jollain tuurilla. Se on niin tiukka hinta kyllä. Se on kyllä jo menee melko vanhaksi nimittäin kyllä, mutta kyllähän tää nyt minimiasetuksilla aika paskoilla koneilla pyörii. Juu. Juu. Tämä näin, mutta toisaalta ei tää ihan minimigrafoilla vaadi ihan hirveenä. Ja kyllä on koittanut pitää tän sillä lailla. Kauheesti modeja voi ottaa, jos sellaisella koneella. Ei. Ei kyllä, ei, että joo. Ei tällaista mukaan urjanvaaraa, vaikka tälläkään nyt on ihan hulluna. Niin... Ai ei, 300 kortita oli siinä paketissa. Hetkinen. Halo. Paljonko sangevinissä? On kai siellä enemmän. Ei ole. Ei ole enempää. No on se voinut, Angevin on kyllä voinut mennä yli 300. Paljonhan niitä oli silloin viimeksi? Meninkö niitä kaikkia tarvitse? Kahdella tavalla saa hyvän äppökselle. Sitten ne jää kaikki vaan koneen. Niin, sehän ja... siinä on se, kun se nimenomaan se, kun sinne jää ne kaikki, mitä kukaan ei enää ikinä käytä. Sitä nyt alkaa poistelemaan, niin sitten lähtee just jotain tärkeitä samutraktoreita sinne. Mä menen tyhjään tähän. Katso, että tommonen pikku paska, millä ei tee mitään, niin sehän on just samalla käynyt. Tässä nyt se kommenttia katsotaan. 325 Ankevinin kanssa, jos miksi... Pöytäkone alle 200 on kyllä arvopeliä mihin vaan. Millä hinnalla sais uuden? Niin, että uuden... Joka pyörittää sähkössä. 799 oli just tossa Veikon koneen lehdessä. Siinä oli toi 3050. Et siis kyllä sinne kannattaa tästähän se tukla lähtis, niin laittaa vähintään. Tästä lähtis kuule kuulaa, se on hyvä kone. Just lisätty kuule SSD:tä ja... Oho! Ai niin se voi kasata sit itse sen seuraavan. Niin no! Niin se on! Niin nyt on mä oon ihan ammattina. Joo joo. Ei maksa kun 100 sen kun on puhelin, niin koko ajan kallilla auki. Siis uusi 3500, ei 3500 on puhuta mitään. Ei kun siis 3050 näytti, se oli siinä mikä maksoi 800 euroa. Niin. Semmonen 800 euroa, niin saa jo niinku ihan semmosen käypän, sillä ei sitten aika, tosiaan pelaa, sillä pelaa jo jotakin. Melkein varmaan... Kaikkia. Kaikkia pelejä kaikkia. Varmasti. Kyllä joo, kun kaikkia. Vaan asetuksista tinkii, niin kyllä. Mut että, no 500 ei varmaan saa uusia kyllä kauhean kummosia, että... Just mikä se oli, mikä myy niitä käytettyjä yrityskoneita, se mikä... Taitonetti. Periaatteessa jos hyvä lykky, niin sieltä voi... Sieltä. Ihan hyvään, mut pitää mutta vähän... ei oo uusi. Ei oo käytännössä uusi, mutta niinku saa... Ei oo niin arpa. Mut ihan hyvä kuitenkin, joo. Mut nää sitten kun pöytäkoneenkin... Mullakin noita läppäreitä on ollu semmosia yritysleasingin koneita, niin muutama. Mut sieltä tosiaan sitten kun pöytäkone ostaa, kun ne on ainakin hetken aikaa sitten vielä oli, niin sieltä kun pöytäkoneen ostaa, niin ne sitten ne keskusyksiköt painaa sit sen 40 kiloa plus. Niissä on samat ongelmat kuin näissä muissakin pakettikoneissa, että emolevythän niissä on huonoja ja virtalähteet, että... Joo. Mutta niihin on niinku... näytönohjainta vaihdettu kautta laitettu sillä lailla, että sillä niinku tekee peleissä jotain. No tämä peli ei varsinaisesti tosiaan vaadi niinkään näytönohjaimelta, mutta integroiduilla ei oikein vissiin kuitenkaan. Tuntuu, että tämä peli ei oikein pyöri minkäänlaisella raudalla kauhean sekin, hyvin kuin modit. Sekin toki tietysti. Saako 400 kun pelaa vaan FS? Kyllä semmosen varmaan pois. Ei kyllä saa 500, ei mitään no. Huippukonetta, ei nyt edes semmoista ole varmaan etsimässäkään. Ei varmaan niistä mukaan. Ja sit kysyy joltaka tietää. En mä tiedä, se vähän riippuu, jos alennuksista ja poistumista löytää jotain vanhoja, niin. Vanhoja rossuja. Ja jossain Datatronicilla on mun mielestä aika vanhojakin niin kuin jotain ihan yksittäisiä myynnissä, että
Sieltä kun tuurilla hakee, varmaan parhaiten saa kuitenkin noista pakettikoneista, missä on vähän vanhaa tavaraa sisällä, kun ne tulee alennusmyynteihin. Niin niissä voi olla paras hintalaatusuhde sitten. Se voi kyllä olla. Ja sitten ei tarvitse itseäsi kasata. Niin. Joo, kun nyt tässä oletan, että ei kasata itse. No joo, ei taida. Joo. Vaikka ei tässä nyt tarvitse, niin oliko se ilmanen peräti se kasata. Siinä taisi olla sitten joku IoTech-koodi. 2060 jakson ei kannata pyörittää. Saako sellaista enää mistään? Joo, kyllä 2060kin kai pyörittää niinku kaikkea. Ihan hyvin. Kai se pyörittää. Mulla on kaksi. Mikähän mitä tässä on muuten on ero, kun tää on superi? No se superi on aina paljon parempi. Superi on ollut se joku, mikä oli joku, mut sit se oli niin huono, että se kans... Niin oli. Oliko siinä se? Oliko se muka TI? Voi olla. Mut sit se otettiin niinku pois. Ai oliko se joku peräti 3000 sarjan joku pieni malli? Ja sit siitä tehtiin. Joku tällainen siinä. Niin se saattoi mennä, joo. Koska sehän muistaa, että tuli aika myöhä. Tuli. Eikö se nyt silti ollut 2000 sarja? En mä muista. Ei ne kai ole sitä niin. Saako ilmaisen tasauksen, jos on custom vesiä? Vehkään, että custom vesijäähölle ei saa ilmaista kasauksia. Ei välttämättä, joo. Kovilla putkilla. Ajattelin, että custom vesijäähökonetta et saa alle 2000, et miten. Jotta tai no joo, jo sitten kasailee ja ihan jollain kuraosilla. Niinku... Puutarholetku. Ai ei! Mitä ei niistäkään, mutta... Ihan joku halvin näytävä. Vittu semmonen saa vasta. Niin ei tarvi periaatteessa sitä vesijäähyä ja sitten sinne sen vittu vesijäähyä. Niin tää se varmaan niin, sitten saattaa jäädä alle. Mut siinä ei niinku mitään järkeä, että tota... Vesijäähyä ei kannata hommata sen takia, että haluaa vesijäähyä, vaan sen takia, että jos on pitää niinku jotain oikeasti hyötyä. No, mitäs Mr. Vesijäähy siellä sitten? No, mä luin, että noissa uusissa Intelissä on tota lämpöongelmia ollut, niin laitoin vesijää. Ei, mähän ostin ton alun perin sitä edellistä prussua varten, kun siinä rupesi vakiokuuleri sakkaamaan 90 pyöri lämmöt, ja se oli saavanan äänekäs, niin sen takia halusin hiljaisen ja tehokkaamman vesijää. Hiljaisuus on ihan hyvä pointti kyllä kanssa, niin se on paljon isommat roolit. Vaikka kyllä oikeesti sitten niin, on ilma jää hiljaisen, jos vaikka noktua ostaa, niin joo, on jopa hiljaisempi. Joo, mulla olisi semmonen iso periaate. Vähän niinku ylimääräisesti. Mikä NHD-15. Joo. Siihenhän se perustuu se nestejäähy juttu, että sillä saa siirrettyä sen lämmön poistamisen toiseen paikkaan, missä sen saa suoritettua vähän isommilla ropeleilla, että prossulla on aika ahtaat tilat yleensä siellä. Ja kuuma paikka vähän muutenkin. Oho. Alkaa pienenemään ja aurinko laskee ja... Siinä on nyt lopullinen aika. Nonni. Paljon olit johossa. 20 sekuntia. Paljon hilipsistä. Minuutti. Okei. Okay. Erosta 1,5. Rikusta 3. Momiikasta 5. Tuli kaikkialle ton ratio. Akista 50 saa. Siis kyllähän niitä saa käytettää vaikka ja missä meneissä. Vai mitä hän nyt tarvitsee. Tarina ei kerro. Ekalla pätkällä jää sen 18 sekuntia ja vitospätkällä vissiin 2 sekuntia. Muilla puhuttiin. Jotain 6 sekuntia. Missä voi käyttää? Voitko pelata ratilla vaikka CS? No just, monais, ei ratilla. Monen se ralli tuon menossa. Vaikka ja mitä? Neljäs. Jos tarpeen halua. 12 on kaikesta taas. Mm. Ja mutta on juuri kolmas sarja jo niin kuin. Eurotruksin munaattori esimerkiksi. Sitten pikku takaa ajoasemasta lähettävä.
Ei siinä mitään, kyllähän nyt ohjaimella pätkit kaikki. USB:llä ne yleensä on kiinni. Näin on päämistöllä on huolissa. Oi nyt tulee täytyy. Moi ei. Ihan päässyt käppä päähän sitä. Sepäs yllätti. Pirunlainen yllätti. Intti sanoi, että mun Noctu on lähes mykkä, mutta se vie paljon tilaa aioahan nähden. Mm-hmm. Mm. On kyllä ihme, että peli pyörii kaikki modit päällä. Ei sekään ole, että ne on siellä modikansiossa. Se vaikuttaa siihen, että se käynnistyy kauan, mutta jos ne ei ole sulla siinä tallennuksessa käytössä. Kärä täynnä. Kohta on tää puitu. Kohta on tää puitu ja paalattu joku sitä. Onks se jo paalattu? Niin. No siis paalan on nyt tehnyt kaiken. Nyt mä alan tekee uutta olkea. SP on tässä ollut oikein hyvin hommi. Oho. Mitäs siellä tapahtuu? Tultiin vähän pompun kautta. Ai se tuli kattoon. Junapeli rasimuks, joo. Sillä ei saa täällä, mutta voit se yrittää, mutta noita ei saa. Ei oo aksessia tähän. Joo, sanoo semmoista. Pikkusen tossa vähän ojaa puolella ujosti. Kauan tää vielä kestää tekellä? 9. Oho, tohon jää pikku tää täplä. Mikäs nyt tunnin mennään? Tuo seuraava osa. Tässä on tämä viikko vähän vaikuttaa hyvinkin kiireiseltä. Joka päivä tulee vähän vieraita. Olttiskin tulee vissiin käymään tuossa viikonlopun tienoilla. Ja täällä on vähän joka päivälle vähän vieraita ja yhtä sen toista tässä. Että tämä viikko voi olla sitten kurjan varre tässä. Tältä viikko. Oh, Olttis. Haloo. Juma. Taitonetissä oli 400 euroa i5-4570 Kyllä, toihan on ihan tosi pätevä varmaan. Mä uskon, että toi voisi olla nyt tälle Avant Valtralle niinku paras mahdollinen. Nyt sehän sieltä heti löytyikin. Mun mielestä toi kuulostaa ihan... Vähän on toi vähän vanha tietysti toi Rossu sinänsä, mutta jos juuri tähän farmingiin, niin eikö toi mene? Joo. Oikein hienosti. Mäkin voisin no niin. Pyörällä poiketa. Ei vaan. Sitten voi. Ei vaan, ei. Siitä voi ajaa. Miksei... Hyvä iltaa Lappiin sykkösellekin. Oh. Miksei voi ajaa? Samu, mitä sä oot tehnyt sun pyörälle? Vai tarkoitatko sä nyt, että... Samu on koko ajan niin kännissä, ettei se voi ajaa. No tätä mä vähän niinku haistelin tässä. Tässä mun käydä hakemaan yksi luoma. Täällä on pimeetä paitsi. Mä meinasin kans, että täällä tulee pimeä. Kaukovaara sieltä tulee, että... No niin. Maksaatiin Harvest Incomea, katoin 50. Maximum discount for Karin Kaukovaarallekin on saavutettu. Ja. Juu. Mut se oli vissiin mun mielestä jo. Mä oon tehnyt Karille aika paljon urakkaa. Aijaa, niin se... Ja se antaa mun yhä tehdä sille urakkaa, vaikka pölliä oli ehkä. Mut toisaalta sehän ei oo myöskään kieltänyt niitten ottamista. Ei se oo kyllä maininnut, juu. Siinä Pallu miettii, että mihin reikään laittaisi. No toisaalta ei se oo kieltänyt. Nimenomaan vittu, sä alat olla niinku asia ytimessä. Vois tulevaisuudessa vaikka oppia kieltämään, jos ei oo kiva. Voi vittu, tästä ei tunne yhtään mitään. Joo, melkein kävi taas ojassa. 1000 kilometriä täynnä ja 1000 kilometrin huollon sai vasta 8.8. Tuolla itee. Siitä puheen ollen. 1000 kilometrin huollon. Samua kilimet voit laittaa
Mä laitoin ajat sitten. Ai joo. Kun sä olit päässyt sen rallin maailman. Mä en tiedä noista AMD-näyttöjä, mutta varmaan 6000 meille. Mä tiedän, että 6700 on ollut ainakin hyvä. Anteeksi nyt vaan, mutta siis oliko se uusi muka se pyörä? Meni takuun, jos itse menee huolta. Eli oli uusi sitten. Siis osti uuden moottoripyörän. Tämä mies. Tuo mies. Tämä on se sekasin. On. Rahamies on rahamies. Sit se ajaa jollain fiesta paskalla koko talven tyytyväisenä. Oho! Mä en oo puimurille työntänyt Valtralle vauhtia tällä torvella ennen. Mut nyt on. On se rahoissa, nuo miksalla. Mikä pyörä Samu sulla on? Moottoripyörä. Vissi R7 jammu. Aika herkki. Hyi vittu. No äijä on tommonen. Kyl pitää olla Stupeful Moto ylvitteen, kun pitää olla 09 ääntiä. Nyt on täällä se mainoskatko. Heistä kaapas. No niin, täällä ei oo. Et sieltä sit. Kaikki kuulee hetkinen. No just vaan toi Miikan liven päälle lähin Akillipestä. Oisin päässyt vihdoin hyödyntää sitä mainoskatkoa etua, kun vittu tilaisin aikana oli. Oi. No mene katsomaan, niin siellä ei ne mainosta nyt. Niin, vielä 30 sekuntia. No vissiin Miikan liveissä ihan äsken ollut, kun ei näitä kanava pisti. Ouch. Täällä tosiaan tulee pimeää, että... Miettikää, me ei ruveta teltta nukkumaan tällä köörillä. Huhhuh. No, ihan mukava tahan siellä varmaan. Voidaan olla tietysti vähän lähekkäin, niin jälkeen. Joo, lämmittää toisista meidän. Niin, no Aki alkaa taas miettimään sitä teltassa, kun kahdella no, et että... Ei se oo kyllä kieltänytkään. Jaha, tuli et SP poistui. Halo? SP tässä poistui, joo. Siinä menettiin rallia, josta vähän hävis. Tai jaa, kuulostaa vähän nettipätkässä. No. Mikään kävi. On aika vaarallisia nuo penkat täällä puolossa. Meet lähellekään, niin auto ottaa ja lentää yli kuuluu. Ei, täällä on mainoskatko. No niin, aika lähekkäin ollaan. On ne kuitenkin. Droppi kirjoittaa tappituntumalla ihan hyvä, no näinhän se on. Siinähän säästää vähän tavallaan niinku tilaakin, yeah. Jos on silleen. Yeah. Niinku. Lämmittää. Pitääkö mennä nyt Miikakin tilata? No pitäähän se. Heti tulee maana sit sinne minne. Toi Terokin melkoinen mies, josta osti taas juttu. Se oli kivasti tehty, se on kokemuksia odotella, onks jees. Mikä se nyt sitten osti niistä? Fanatekin nyt sitten kuitenkin, kun sen sai aika sopivasti tosiaan, kun toi vissiin maksoi saman verran toi kalleensa. Missä no ei. Mutta on noin miljoona kertaa parempi. No joo, varmaan. Me ei nyt ihan miljoona, mutta... No pari. Joo, no niin. On se, eihän se Trustmasterikaan toki huono. Ei tosiaan, ei tosiaan. Vittu kun mä kohtaan innostun liikkaa. Mitähän se nyt maksoi sit sen veron setti? Onko se joku 5? Niin olihan se, olihan se poli jo toki aika. Poliin on kyllä siinä iso. Tervetuloa takaisin mainoskaskolta. Että kun näyttää niin, muuten siis, hienolta kuin tuossa valo. Kallis, mutta iso plussa, jos hän se kytki polkemaan siihen. Joo. Ja missä lähtien farmingissa on näyttänyt nämä valot tälleen? Mitä helvettiä? On se kumminkin melkein tota... Sulla on RTX päällä. 200 kalliimpi toi rattipolkimet. Mitä hittoa? Kumminkin tulee sitten se hintako. Onks vähän makee? Kyllä nyt toki tommosissa jonkun satasen systeemeissä niin on sitä. Että kyllä Trustmasteri on ihan tosi hyvä tohon väliin. Oho. Niin mä yllätyin vähän sen vääntövoimasta, että se on niin paljon. Ehkä kumminkin se ei oo semmonen... Siis nyt kun tollaan hetken pelannut ja muistellaan, että minkälainen se G2 on, niin ihan onhan tuo ihan älyttömästi. Mistä hinnoissa Fanatec on? No siellä on nyt se halvennuskampanjassa. Paljon se nyt sitten oli se, jos ei ollut... Servo saa 200. Ottaa, mä en tiedä, se oli joku. Se oli 400 se ilman kytkin poli.
Mut sit siellä oli se toinenkin setti, että kun ottaa minkä vaan ratin ja minkä vaan polkimet, niin sitten saa sen DDCSL:n 200. Hamusäkiit on täällä kaupalla. Kyllä, Aki arvasi oikein SP:n tilanteen. Nettimodemi kuoli. Nonni. Mä tein vähän linnostos, kun vetin rallia tuolla. Tiesin, en arvannut missään nimessä. Mä sammutan, nyt ei kuulu kauheasti rahaa. Ja kun mä tuossa justiin sitä ajattelin, että varmaan sitten seuraavat mitä päivittää, niin ostaa Fanatecin polkimet ja sit joskus ton ratin päivittää. Se on nyt kyllä pahassa liuskassa, mutta toki kun menee heti suoraan Fanatec-polkimiin. Niin. Se mikäs valmistaja? Onko se Simukupe? Juu. Niin niillä oli semmonen poljin, että se pystyy esimerkiksi emuloimaan ton ABS-jarrun sen jypytyksen siitä. Mä katson. Joo. Sillä oli hinta, oliko yhdelle vai parille, niin 4400 €. Oho, no niin, että sekin on löydetty sillä lailla. Että ihan hieno ominaisuus, mutta... Vähän kallis. Juu. Että jos ajaisi oikealla, mun mielestä voisi olla sitten kuitenkin. Täällä ollaan muveksi Urjanvaarassa ihmettelemässä. Koitetaan sotkea kaikki paikat. Ai ei kun siis olla apuna. Asiallinen renki. Kuka päässy Gryn petaa pelailemaan? Tuleeko siitä Gryn kolmonen vai? Kakkonen ainakin siinä niin kuraa, että ei kyllä kauheaa. Aamottaja sanoo halpaa, ota heti kaksi niin saa toisen varalle. Niin siis niinähän ei ollut... Oliko siinä nyt sitten yksi poli vai mitä siinä on? Tällä pelataan nyt sisäkuvakulmasta, on vaan niin kauhean törkynä. Missä? Jos vähän puhdistetaan ensin. Miten liimaa löytyy siihen leluja? Ei mulla löydykään vesipistoolia tosta, unohtakaa. Rupesin miettimään veden alkuperää. Katsotaas tuolta ja sit täällä on... Finally! Kahden polkimen setti ennakkotilattavissa, hinta 4474 €. Hyi helvetti. Viime vuoden suomalainen firma tää Simukupe. No se niin on siinä hyvä joo. Mutta vaan se on kalliimpi kuin tää mun koko kaikki tässä yhteen. Niin. Mut sä oot kaksi poljinta. Niin no. Niin no. Esimerkiksi niin mä hyötyisin tosi monta. Aki, sä oot saanut niinku tehtyä sen pellon ja... Siellä on kaikki. Siis mä tulin tätä paalainta hakemaan, mutta täälläkin on näköjään paalattavaa. No ihan vähän enää. No sähän voit sitten siitä... Niin, tosta ja sitten sinne. Poikana. Ja sittenhän tuolla on sitä... Niin karhotusta. Niin, ei kun siis käärimistä. Niin. Ei niitä pöyhiä tarvitse. Ei. Pitäisikö kääriä täällä puimurilla? No sitäpä just. Mä pelkäsinkin. Ton Donny kuule perää ja pöyhiä siihen ja jumalauta. En kääriä. Ei kun mihinkä tämä menee? Siis sehän olisi ihan huippuidea. Niin, siinä autopeliaktiivisuudella Logitech riittää. No sehän tässä on vähän huono perustella kyllä. Kun itsekin, niin musta tuntuu, että mulla eniten auttaisi tällä hetkellä. Ei mikään laitteisto, mutta se rigi olisi oleellinen. Mutta kun ei siihenkään nyt jaksaisi tonnia laittaa. 75 €. Tein itse ja yritin säästää. Ja säästiin. Ei puutu tuosta ideasta enää kuin pinkit kärritä mua vitsan. Ai jettä. Kyllä niin vähän sai värkätä ja ei ton välttämättä kummiskaan sen verran ei ole, mikä sit olisi tietenkin joku tonnin, mutta... Mut siinä kärjäsen on tosiaan tosi niin hyvä paikallaan, kyllä. Vaan tarvii olla. Et puimuri siihen vaan käymään ja raksuttelee siinä ja... Ai onko se mallinen kärjä? Joo, ei se on halvin mahdollinen, mitä tällä kaupasta saa. Kyllä sekin maksaa 4 000 kuitenkin. Ton verran kun on tilillä raha, sitä on kulunut teidän aikana aika paljon. Niin hiat sieltä me ollaan jotenkin kalliita. Hetkinen, miten sitä kuluu? Ai no niin, siinä tuli ne isot laskut. Joo ja niin, raktoriin. Niistä leasingin kaikkia joo. Mitä sulla on. Ei tiedätkö, että leasingiä ei saa käyttää? Se on huijaamista. Ei joo, huomaatko kun rahaa kuluu kuitenkin? No tällä hetkellä tulee ok, mutta siis...
huomaatko, kun rahaa kuluu ja koko ajan tulee. Mut niinku mä siinä vähän laskeskelin ja tuumasin, niin tolla ei, sillä ei kannata esimerkiksi paaleja kerätä, koska tekee tappiot. Et mun, mä en kuitenkaan koe, että se on huijaamista. Koska sehän on ihan perkeleen kallista. Ja onko se raktori liisattuna sulla? Toki sä joit nyt vaan vähän tolleen. Mut joo, raktori on liisattu ja sitten toi, mitä mä puimurilla vedin, et siinä oli vähän omaa mokaa, kun mä vedin turhan paljon tota dollia, kun sen dollin maksoi tunnilta aina. Voitko käsin siirtää vähän tota kärryä, kun se on tossa karhon päällä? Mähän kuulet tästä. Perkele, eikö se... Ei kuule, meni! Tuohan on tuolla pohjoisessa ihan naapurissa. Aata kilometri on tosiaan naapurissa. Aki, sehän kuule meni, huomasiksi. Katoppas, no niin. Ihan. Joo, joo. No ei se turhaa. Ei se turhaa puhunut. Miten ei oikein näe mitään? Joo, nyt on vähän jo pimeän olosta. Kieltämättä. Kaikille katsojille tiedossa. Mubelantia on pystyn hyväkuntoisen Nissan Almeran myyntiin. Käykää se kattomaan tiedä. Nissan Almera. Aloo. Mikä vuosimalli? Oi vittu. 2001. 1.5 bensamaan. No porkele. No vittu. Ei mulla noin uutta autoa ollu ikinä. Niinku hetkinen. Mikä vuosimalli sun Volvo oli? 08. No vittu. Porttia 99. Ai sekään ei oo kans ihan uusi. Ai uusi nouko. Ne maksaa ihan pirkeleesti jo vanhaakin. Onks Riku ees tänne niin kertonut mitä sille kävi? Jaa se koi jo räjähtänny. Vai laatikko ei sulla on? Niin ja se, että tuota kailahti vaihdolaatikko. Noni. Mä en ihan paatomi. Se aina, jotain puhetta oli niistä uusi laatikkoista. Joo, se uusi on tällä hetkellä asennusvaiheessa, mutta... Niin, niin mä ajattelin, että sä sait siihen jo uuden ja se meni heti vittu, että... Eikä tullut tosiaan... kalliiksi. Joo, ei. Jos joku... haluaa tilata 7,3 litrisen F250 Fordin laatikon, niin semmonen 7 tonnia maksaa, kun tilaa Floridasta, että... Et kannattaa ostaa sen semmonen. Että niinku sen verran kannattaa taskuun varata rahaa. Niin tai jos ostaa semmosen laatikkovikasen, niin siitä pitää tinkiä sit se vähintään se 7 000. Niin. No joo. Helvetti. On se nyt, että tehdään puolet autohinnasta remonttia. No alle puolet. Oikeasta arvosta niin reilusti yli puolet. Että komia, no. Tulee kaikki vielä yksi paali. Ei ehkä ihan. Taitaa tulla. Ai että. SP vielä tuohon. Jostain pitää settiä. Kai Riku on siellä jossain. Sit sellaset, kun mä näen tänään jonkun... Olisikohan se servolle... Olisiko jossain oikein niinku paljon? Semmonen oikein iso lava-auto. Renkaat leveämmällä kuin kori ja... Sit siellä olisivat kunnon rekkapeilit ja... Se mikä mun eniten siinä nauratti, niin... Se kun pakoputki... Siellä on joku perus nelituomainen ränni, mikä sieltä nyt ei tulee. Ei täällä oo missään. Mut sit siinä pakoputken pää... Hyvin paalattu. Niin ihan siinä viime hetkellä muuttuu niinku täällä kaksi kertaa sen muun pakoputken. Täällä näin. Tässä on kyllä ihan vähän sitten vaan. Semmonen mitä on sulla aika semmonen paljon, kun äsken sanoin, että on 90%, niin mä sanoin sen, kun oli 88, niin nyt on 89%. Joo, no ei sitten ei kyllä saatu. Näin YouTubesta videon, missä laitettiin semmoinen pakoputken pää niin suuri kuin vaan ikinä kaupasta löytyy. Se oli joku 30-tuumainen tai joku vastaava. Tämä kyllä sitä ääntikin lähti. Mäpäs katon, onko meillä enää puintihommia, mutta mä nyt en kyllä taida heti puida kuitenkaan, kun tässä on vissiin puitu nyt 20 osaa. On siinä tuo viistuomainen putkisto ja siinä on yksi äänenvaimen. Meidän pitää toki saisin sen äänenvaimentimen pois, mutta... Löytääkö sen kärryn sieltä vielä, kun on vähän vittu pimiä? Näin se vaan menee oikeastikin. Et sitten jossain vaiheessa tulee niin pimiä kyllä, että kun on kanssa puimassa, niin minä se kärry on?
Siis perkele suuntaan pitäis lähteä. Pieni pelta, kun oikeesti tuntuu niin järkyttävän isolta, kun ei sillä, että missähän suuntaan se niinku edes oli. Missähän päin valoja. Minä olen? Jep. Se on kyllä ihan herää. Peltsi kirjoittaa, että äidillä on 03 C5-sitikka. Huhhuh. Meillä on ollut semmoinen. En mä tiedä mikä vuosimalli, mutta hyvin tota luokkaa. Niin niin. Konvertoikohan tää tän nyt sitten rehupaaliksi vai tuleeko täältä olkipaali? Täältä. Vielä piti puus. Sieltä tulee piti varmaan joo. Rehupaali. Mun mielestä se tulee... 10 niitä, ihmistä mitä puhuu sen kasvissa, niin yritä keskittyä siinä. Niino. Ei ollut olkipaali. En mäkään kuullut puoliakaan nuotteja, kun mä No mutta voidaan me ehkä käydä nukkumaan, jos toi rahatilan... Jos me otetaan... Me pitää hakea sieltä pellolta se viljakärry. Myydä se, tai siis kipata se myyntiin ja tota, ottaa sitten tehtävästä ne rahat, niin ehkä meillä on rahaa nukkua. Ehkä. Mennätkö, että nukkuminen on niin kallista? On kyllä, kun menee päivän yli, niin nämä leasingit menee. Tässä pitää miettiä, onko tässä varaa nukkua, hei. Mut toki, niin, no joo. Mutta on se tosiaan kallista käyttääkin, että se kai se pitää vaan ostaa ensin, että maksaa. Siinä on joskus tehty valintoja, kun jätkämako on vaan teltaseen. Silti juoksaa. Kallis yö ei hittaa mun veen telttama ajatuksessa, no niinpä. Tänne voi tulla käärimään ihan koska tahansa. Ai niin, no elikkä... No käytännössä SP, kun ei nyt oo muuta... Siis se, mitä sitä vois tehdä muuten IMT:llä. No tos meni nyt 8 000 leasingkostia esimerkiksi. Mutta ei rahat vähentynyt kyllä. Niin, täällä on se. On se siihen. Siis meneekö ne sillä lailla vähitellen noin rahat, mutta se siis näyttää sen vaan. Mäkään tekee yhden jutun johonkin aikaan. Joo. No nyt se vai kyllä... palautit sä sen? En mä oo palauttanut. Kyllä mitä, mä oon viemässä. Okei. En mä tiedä mikä kyllä toi oli. Se oli joku skämmi, joskus tää kyllä skämmäilee. Niin. Yötaita vaan, niin se on. Ihan komiaa tavallaan tämäkin, että sekään aina tukee. Pikku traktori töihin vaan käärimään. No niin, siihen vois kyllä laittaa sen, mutta tässä menee vaan puoli tuntia ajaa se visiin sinne, kun tässä ensin ajaa tämän puimurin tonne sinne, missä se on. Niin sit... Se menee vähän lujempaa ehkä kyllä kuin tämä, kun tämä menee 20. Mutta ei se silti paljon lujempaa mene. Mut siis käytännössä sen sais sinne, että tän sais. Oi, no hyvinhän se meni. Mutta mä veikkaan, että esimerkiksi SP hakis paljon nopeampaa sen sillä T5-osella. Kääri... Ei ku... Ei tarvii edes hakea mitään, eihän se tarvii ku mennä sinne johon. Kääriä on täällä, joo. Niin. Joo. Mutta sitten... Vois olla näppärä, jos tässä nyt kun ollaan 3 tyttöä, niin... Sitten voisi joku jo kerätä niitä paleja, niin siihen toi no teekkari olisi varmaan. Jep. No mä tuon sen pikku traktorin, kun mä kerkeän. Tästä täytyy vain ensin löytää kans sinne kotia. Tää on onneksi kohta paalattu. No se on joo. Oikeinkin gamei. Tehdään yötyöitä on niinku mun, jos ei haittaa. Joo joo. Oho, nyt jäätiin vähän paljon. Jotenkin tehdään yötöitä niin makeita. Make ei oo nyt ihan sama mitä töitä on tehty, niin se ei oo ollut kyllä nyt. Ei oo ollut hököllä. Sillä tälläkin hetkellä pelaa kuitenkin farmingia. Juu, no joo. Se on. On kyllä meidät hyviä niin ihan täysin. On make, ihan. Make taittaa olla pikkusen miinuksella täälläkin. Jaa. Sehän yritti käydä, että sai sitä vähän puhuttua. Ei oo kuin 200 000 kaksi. Siis tuuppataan, yes. Sehän tuuppausongelmia. Ai sinne tuli tuuppaus, mutta tänne ei tullut nyt tuuppausta. No tänne tuli tuuppaus. Mut ehkä se kuului liveen, jos se kerran silloin yhteen väliin kuului kahtanen. Ei, okay. Ei kuulunut. Että Akihan on käynyt puimassa täällä. No tänne tuli vittitkö hei vähän tuupata, niin mä sanoin sen. Nyt se tuli sinne. Hyvä. Mä laitan sen kyllä vielä uusintana, että se okay. Kuuluu. Niin saa sit verrata, oliko mun paremmin. No niin. Nyt. Pestis tänään Pemarilla. Takaveto Pemarilla.
Nyt ei lähdetä Mintsi tommoseen syyllistämiseen ollenkaan. Mä ajattelin, että kuitenkin ei saa puoliväliin, niin te on vähän vaarallista. No tämä. Kiitoksia kaikille katselijoille. Juu. Mukava, kun olette siellä. Oikeinkin näin, oikeinkin näin. Oikein. Ai että. Ei. En tiedä muuten tosiaan, mitä on keskiviikko lives, mutta sen nähdään sitten keskiviikko iltana. Juu, siinä on vähän jälkeen 6. Joo, apot, siinä alkaa pikkuhiljaa ole, ole suunnitelmaa niinku. Tai niin, suunnitelmaa, mutta toteutusta. Ja tota, sanotaan vielä semmonenkin spoileri Mintsille, että mä en välttämättä ihan jokaista muvekatsojaa haluakaan tänne. Aha. Olipa rumasti sanottu. Ihan joo. Ui niin joo, tää oli näin jyrki. Ui. Kuuntelen toista ja katson toista sen holdiroidin. Niin, aika no, moni joo, kyllä taitaa vetää siellä. Niin. Kahden koneen taktiikan. Mm. Tai ruudun tai miten nyt onkaan. Käytännössä ruutuja. Tai no saa kai ne samallekin, jos tietokoneella kattoo, mutta... Muuten... Jaa, saa puhelimellakin kai nykyään. Saako? Ainakin Androidissa kysymysmerkki. Eikö niissä pysty niinku popouttaamaan? Niin Twitchi ainakin jää siihen, joo, mutta me saattiin siinä mukaan katsottua toista, jos siinä on yksi tietysti. Ja sitten muutenkin on vähän pieni, joo, no ehkä ei puhelimella, mutta... Onko torstaina Akin live? Ootapas, kun mä mietin. Ei. Tietenkään. On kyllä torstailivet ihan. Torstailivet on joo jäänyt, kun tota... Mut nyt mulla on ihan hyvä syy. On siis torstai live, mutta ei oo illalla, on päivällä. No, miksei tämä nyt niin? Oi, no koska tänään on maanantai ja mulla oli tänään ensimmäinen aamuvuoro. Huomenna on tiistai, mulla on toinen aamuvuoro. Keskiviikkona mulla on vapaapäivä, mulla on torstaina ja perjantaina yövuorot. Joten menen kello 18 töihin. Niin. Mut mitä sä livestriimaat siellä pelaat vaan? Totta. Rukin tietokoneelta. Ai että. Hyvä, mehän raveihin. Noni. Ravit. Se on vähän niinku raveit, mutta eri. Ja näin. Noni. Nyt sitten puhelimella. Siis miten puhelimella saa kaksi yhtä aikaa? En oo itse saanut. Surffannut kahden kanavan välillä. Ei mun mielestä. Tää oli nyt taas jotain muve. Ei kyllä minä näen, mutta tota... Jos se näyttö on niin pieni, että sitä ei kannata kyllä ehkä liiaksi edes yrittää. Ei kyllä niin joo, tämä kääntyykin vasemmalle. Niin, siis kun se on, enähän on Androidissa just, että saa kaksi sovellusta kyllä niin kuin yhtä aikaa päälle. Se on jossain kohtaa näppärä, jos vaikka jostain nettisivulta katsoo jotain ja sit kirjoittaa sit jonnekin viestiin tai jotain, niin se nyt on niin kuin... Vaikea on perustettua dollyveinä. Sitten siinä tulee yksi ongelma kyllä vielä, että jos sulla on kaksi jotain NS-ikkunaa siinä puhelimessa, ja sitten yrität kirjoittaa jotain, sitten siihen tulee vielä se näppäimistö, niin sekin vie tilaa. No mutta tämä tähän. Se on nyt palvellut ihan hyvin. Tehdään sille sellainen pimeä pesu. Tästä ei sitten kerrota kellekään. Tämä on nimittäin pimeää pesua. Okei. Pelissäkin tullut ilta. Sitä oli... Halo, kuuleeko verottaja? Mulle harrastaa täällä pimeää pesua. mutta pimeä puimurin pesu ei ole pimeä ja näin. No niin. Siinä edes liveä sanoa jo. Juu, siellä algoritmit kuuntelee, niin on kohta oikeasti poliisit ovetta. Niin. Pelissäkin tullut ilta, sit alkaa... Hetkonen, sit aikaa kun tiskasin... Puroripsien valmistusasti. Twitchissä ei, mutta jos toinen olisi esimerkiksi YouTubessa, niin sit pystyisi. Niin, okei. Okay. Kun on sama sovellus. Täällä kotonakin on sit paalattavaa. Sama sovellus ei anna. Et niinku tavallaan sä, että jos niinku me ei kolmen Pekkaa mahuttaisi tonne telttaan, ja yksi kokee olonsa niinku silleen, että mä en nyt kuulu oikein tähän.
niin voi mennä tähän viereen paalaamaan. No todennäköisesti se nakki siinä teidän sämpylässä. Harmi, ettei ole kuuvaltraa, siellähän voi nukkua. Siellähän voi muuten nukkua. Mut kyllä teeva. Niin, ai että. Marsvaltra. Aurinko. Ai ai ai. Tota, mitä mun piti tehdä? Mun piti tuoda hei se pikku raktori sinne, miksi kukaan... Juu, täällä on odotellaan kääräystä jo pitkän aikaa. Mä oon tässä kuule jubailu ja ihmetellyt ja kattelu maisemia ja tuota niin kattelu tuota peltoa, että täällä on sitten Hei. En sitten mintsi tosta on varmaan, mutta... Pääsenköhän mä tästä? Ainakin ne kaksi ikkunaa saa auki. Niin pitkä lentu. Kun mennään jo nukkumaan, eikö maamies tee töitä ympäri vuorokauden kesän? Ja näin keväällä ja syksyllä ja näin. Niin se, joo, kerrotaan nyt vielä kaikille, kenelle on epäselvää, niin maajussit, ne keväällä muutaman päivän käy pyörimässä raktorille, pellolla kylvää ne. Sitten oho, menee syksyllä sinne puimurin kanssa korjaa sadon. Hirveet hillot, kauheet EU-tuet päälle. Maajussit ei tee oikeesti mitään. Aki. Ne vaan ryyppää sen loppuun, niin sen takia niitä menee rahat. Alo. Just näin. No niin, mä tuun kuulee röpsöttelemään näki sinne nyt. Se tuut röpsöttelemään. Nyt on tommonen vitsi. Joku klippaa ton sillä hienosti. Aki lähtee tosi mukaan. Just näin, just näin. Aki on kohta TV:ssä tolla ja... Aki on famous. Akihan on jo. No mua on famous. No, miksi sitä niinku pitäis suuttua, kun faktahan se on? Halo. Hetkinen. Mä oon just sit opettajit. Joo, opettajat voi kans lyödä tänne samaa karsinaa ihan saman tien. Ai ai. Vähän se jotakin käy muutaman tunnin päivässä koulussa heiluttelemassa siellä karttakeppiä. Joo, lukekaa noi sivut ja tehkää noi tehtävät, sitten voi vaan istua siellä. Just näin, saatana rasi. Katsellaan Akin liveä. Pelaat junapeliä siellä, just näin. Kuulostaa Suomen puolustusvoimilta. Ja sitten seuraavana Suomen puolustusvoimilta. Niin. Veku, tänään ekaa kertaa hyvä kierros Fripassa, alkaa tekniikan muutos pikkuhiljaa toimia. Okei. On tyylikäs traktori, juu. Täällä päin naapurikunnan köyhät poromiehet palaa samanlaisilla. Ai että, jo tää menee kärjeen. Mä en oo kuullut noita kahta yhdessä muuten. Tää on kohta jo palattu. Eikö siis mä tuun kärjeen? Ai että, komia ilta ruskoja ja sinne on sitten vähän IMT:llä, vähän mustaa. Ai että, sinne menee. Köyhille vähän. No kovasti kyllä kiertää tämä rakvaattori tässä hommassa, mutta... Tämä ei kyllä kierrä. Mut se kyllä ihan... Sekin takia se varmaan kuluttanut niin paljon. Sit on vähän niinku kun tietokoneita enää ei voi alivoltittaa, niin sitäkin on... Matsonu on aliruuvannut sitä. Syöttöjä. Mintsi, yritin kerran pelata junapeliä, mutta lynkattiin niin totaalisesti Movelandiassa, että en ole yrittänyt toistamiseen. Se on... Taisi tulla legendaarinen jontikka heittämään, ettei koulussa saa pelata, siellä pitää opiskella. Mä oon nyt täälläkin tien tukkena. Okei. Sä nyt ei oo sinällään kauhean uusia. Anna vauhtia. Se vaan, että kun se ei oikein toimi tässä varmingin, mutta... Toimii. No. Ja sit kun sen takimaille menee just samaa nopeutta sit kuiten, niin... Onks Veku muuttanut heittotekniikkaa jotenkin, vai mitä on niinku tapahtunut? IMT kaipasi kohdeni. Pellaako joku vielä frisbeegolfia? Joo, oho! Joo! Mennäkin on käynyt 2 vuotta sitten varmaan kävi heittää. On kyllä vähän on sinistä. On käynyt edellisen kerran silloin heittämässä, kun hukkasin kiekon muven kanssa. Haloo! Joo. Mäkin on sentään joku 2-3 viikkoa sitten käynyt, että... Mitä vittua, mä oon käynyt viimeksi yläasteen liikuntatunnilla. Haloo. Silloinkin pakotettu. Missä jontikka on? Lomalla. Hänäänkö pitää tietokone, Discord, live, täysin. Kaikenlaista lomaa? No joo, ei kai.
Kysymys kuuluu, Aki, mitä sä oot tehnyt Jontikalle? Hän aiko pitää lommaa. Joo, tuli semmonen pidempi aikana. Hetkinen. Tabletilla saa auki yhtä aikaa Twitchin YouTube, mutta vain toinen pyörii, sano miksän. Topi trackingia mulla tähän pään seurantaan. Ja silmien kanssa. Että mä voin silmilläkin ohjata näin. Mutta... Muven kaveri Topi on siellä kattelemassa, minne Muve kattoo, ja sit se piirtää aina kynällä, että... Eikö käyttää tätä hiiritä tässä liikuttelille? Opiskeluvelvollisuus koskee opiskelijoita ja opettajia. Niinpä. Siinä nyt meni varmaan vähän sen ohitte, että... Joku Muvelandiassa voisi olla joku muukin kuin opiskelija, jos on koulussa, mutta... Vähän kyllä. Tämmönenkin ihme on tapahtunut. Metwurst Balkanis no following. Tere tulemasta kerhoa. Heitto tekniikasta löydettiin videokuvauksessa virhe. Jopa johon minä ymmärsin. Vaikka, mutta tekniikka, jolla on heittänyt 10 vuotta. Se on vähän semmonen asia, että... Kun keskittyy johonkin, yleensähän siinä nyt on vielä yli yksi virhe siinä heittämisessä, niin keskittyy siihen yhteen asiaan, niin sitten menee kaikki muu perseelleen. Ai että, juuri sitten kun saa sen yhden kohdalleen, niin sitten ne muut vähän hakee, että... Taas tuli valoa lisää ihan perkeleesti. On siinä vähän paljon kovetummat valot tuossa valtarissa kuin tässä hiihentässä. Mulle tuodaan valoa, turvavaloa. Mintsi, ihmettelen suuresti, miten joku menee kouluun vapaaehtoisesti P.O. Muvelandiaan. Kyllä sitä sitten menee, kun on käynyt sen peruskoulun, niin sit sitä menee vapaaehtoisesti. Meikäkin sanoi, että mä en enää ikinä opiskele. Ei me enää nykyään toiselle asteelle vapaaehtoisesti. Hyvä porukka sen tekee. Toiselle asteelle nykyään pakko mennä. Mitenkäs päin toi kone tuossa on? Se on noin päin. Mä otan pakko. Ja sit, jos pääsee. Joo. Oldie Ron Finn opettajahan kuuluu opettaa opetussuunnitelman mukaiset asiat, eli voi käskeä tekemään tehtäviä pelata itse tai sitten ei. Vekku, Aki, sinä sen sanoit, yhden saa korjattua, tulee 3 muuta virhettä, just näin. Keuliikohan tää IMT sit, kun tohon laittaa paalin? Sitä ei tarina se kerran. On mahdollista, kyllä. Näkisin sen mahdollisuutena. Mut haittaako se sitten? Niin en tiedä. Ei kai. Missä Aki on, kun sulle ei näy? Halo? No. Mitä vittu? Oo, näkyy mua tosi paljon. Mä laitoin pitkät ajovalotkin päälle. Okei, no loppuun lähden vähätkin valot ainakin meikäläisille. Mitä vittu? Ääni kuuluu jostain tuolta, mut mitään ei näe. Onks sun... Joo, en mäkään näe. Häh? Kuuluu... Nyt vähän jotain näkyy. Siellä. Kuinka iso hetkinen. Tää pelto oli, missä me ollaan urakoon? Sä olit jotenkin niin kaukana draw distanceista, että... Joo. Niin hetkinen, mikä uhka vai mahdollisuus, mä olen mikä. Mäpä unohdin, tänne pitäis vaan nyt tosiaan nostaa sit jollain koneella myös niitä paaleja, että paalla intraktorissa on. Niin ne pitää oikeesti nostaa siihen. Joo. Ei tällä nyt ite voi nostaa. No, mulla ei oo mitään millä mä nostan. Mulla on vaan etukuormaaja, mut ei siinä oo mitään laitetta. Joo, no mä voin tällä hakea se adapterin ja sitten adapterilla tuoda nostin laite. Hetkinen. Mitähän tää jo tähän? Mä menen käymään taas. Mä eksyn tuolla matkalla kyllä tällä kun niin mä voisin mennä tuolla Valtrelle pääsin nopeammin. Miksi oli laittu tohon, että kun korjaa yhden asian, niin tekee 3 uutta virettä, niin miksi oli sanonut, että kuulostaa ihan Kiantsin farmingin teolta? Semmosia noi päivitykset vähän on kyllä ollut, että... Mä oon rikkonut sitä vähän samassa tahdissa. Mä otan nyt tänne paljon keruulaitteen tänne. Nyt mä tällä nopea haen sulle. Tai tähän vois nyt ostaa. Hei! Otetaan se tehtävä. Tammilehto, Ville, mitä mestari. Tehdään tämmöset. Oli pakko. Joo, kiitos. Ei mitään. Rahat. Noin, nam. Sitten rahat käytetään. Nam.
Yllättävän nopeasti. Ai kun ne käytetään vai? Niin. Juu. Mä muuten vissiin, mitä? Mulla pitäisi olla täällä niitä paremmin säädettäviä. Okay, no ei oo. Ihan sama. Mihinkään, millään värillä nää nyt laitetaan? Joku sanoo punainen. Ei kyllä, ei helvetti. Sä tiedät. Ei kun punainen, ei pinkki ollut. Tässä ei kyllä ole edes pinkkiä. No voi paska. Niin. Joo, mä pistän mustaa ja saman pelissä. No, on muuten ihan Samun auto. Toi siskonen laittoi WhatsAppissa tänään hänen kaverinsa autosta kuvan. Mäpäs teen tästä nopeet sensuroinnit, niin mä voin näyttää sen tähän liveen. On varmaan ihan fine nimittäin ottaa toi rekkari numero pois. Ja tässä siskon kaveri näkyy. Ei näy ku auto, ei näy ku auto. Ui, tonne pitää mennä. Ei mä sit haluta. Ja missä tää? Image editor. Open image from clipboard tosta. Ja sitten... Olisiko se dolly nostaa itelleen? Ei, se dolly saa nyt siellä olla ja... Meinaat sä, että se oli niinku tarpeellinen? Tää on muuten Audi itseasiassa näköjään. Mi saatana. Mikä oli tarpeellinen? Se dolly. On, se on tarpeellinen. Nyt vähän meinaa keikata. Samun auto. Samun auto. Kyllä onkin kun ite tekee ja sit tekee noita urakoita, jos sä saat se puitoja paalattua yhtä aikaa. Semmonen saatanan munasukkula. Elää sanoo vittu siitä, ei kyllä värää. Värähtää. Se on semmonen pik... Ei vittu, mitä vittua mä nyt paan. Open file. Miksei tää aukea? No nyt se aukeas. Ai olisiko pinkki? Onks tästä jo kulunut maalipinta tästä valtosta? Joku A1. No, tää nyt ei kerro ihan niinku kaikkia yksityiskohtia tää kuva sillä lailla, mutta... Ai niin tää, näinhän mä tää. Näit? Missä? Jossain. Missä sä sen laitoit? Enkä laittanut. Laitoit? No mä ton nähnyt. Tänä päivänä tuli tämä kuva minulle. Kalle on nähnyt... Varmaan ennen unea. Minne saa sen laito? Kalle on nähnyt tulevan morsiamme. Ei se oo sitä aikaisemmin laittanut. Ihan Samun auto, joo. Ei vittu, mä olin Miikan liveessä, niin enkä mä nyt saatana nähä mitään. Hetkinen! No se meni jo nyt sitten. Mäkin liveä kelaamaan. Ai niin siis, niin sä et siis nähnyt sitä ollenkaan. No juu, mä mietin, että milloin sä näytät sen, että Kalle on puhui. Eikä mä katsot, ei kun vittu aija, vaan tulla saatana vehkelottaa pelissä. On se kusipä. On se vittu kusipä. No siis kun Kalle sanoi, että se on sen nähnyt ja sitten Allu sanoi sillä että mihkä sä sen laitut. Niin kuin mietti sillä että missä hän on nähnyt sen aikaisemmin. Ai. Oot sä nyt Allu täällä? Valmis. Villautetaan vähän. Panisin autoon ja hieno väri. Koska on monemmin pätkinyt ja taas pätkin. No niin, toi on kyllä tympeetä. Mut siis sama on ollut aikoinaan kyllä. Tämähän on... Kun mulle tuli joku ihan... Vittu, tämähän on samalla mastilla kuin mulla. On ihan varma, että mä näin joku... Just siis tämähän on samalla laittu tuollaisen kuvan johonkin. Mä voisin samalla ottaa Fertilizing tehtävä. Kun mä mennäsin, että mä voisin näyttää sen tonne meidän ryhmään, mutta en mä viittinyt laittaa, kun mä en silloin jaksanut sensuroida rekisterikilpää. No eikä sillä kukkaan mukaan. Tää no vittu, kun mä selvitettän miltä se sun siskon kaveri näyttää. Onks joku muu laittanut vähän aikaa sitten johonkin? On siis joku pinkki auto on joskus laitettu, tai joku raktorikin oli vähän aikaa sitten. Niin siis oli joku raktori oli johon. Sun pitää ehkä... Laitan ne yhteistiedot siitä siskon kaverista, kun okay. Match made in heaven. Okei. Valkoinen ja pinkki samanlainen, saman korin. Kato, joo. Laita mulle eka, jos se tästä tätä käydä kaksi pyörässä. Ei lää laita samalla, kun se ei ymmärrä autoista. Tai naisista. Se tuli pennettyä.
No niin, Allu, sanoppa jotain. Allu, jos sä haluat ne, niin sano vaan. Siihen. On piikit. Ei oo muuten piikkejä, mutta pihdit on. Hei, Allu, jos sä haluat Akio tänne yhteystiedot, niin sano vaan. Ei se halua. Okei. Okay. Ei se halua. Ei taida haluta. Aamu oli mikki muuten. Häh? Mitä? Oliko? Ei oo. Se on se toinen pätty. Työnnetään se tonne samaan. No, jos sulla oli mikki muuten, niin sano niin. Oi vittu. Tää on internetkiusaamista. Samu! Ei se halua. No ei se halua sitä, että ei saa niinku ite tiiäs tota. Et ei kuulu. Tai niinku. Kyllä se tuot näki, et se oli mitollu. Niin, mut ei se älynny sitä. Samu, sä oot julma. Kallella oli mitä piu. Oli, mä ajattelin, että sä... Joo, joo, nyt. Mä ajattelin, että sä baittaat sitä kato ja sitten bännäät sen, kun sä sanoo, mutta... Ei vittu kautta. Tää oli tämmönen, joo. Mä en tiedä vieläkään, mitä tapahtuu. Noni. Eli toisin sanoen, että mitään, kun mä en tajunnut. Kolmos pelto, jaa, no eihän sinne mene Fertilitsinglingiä paljon mitään, eikö toi kolmonen oo? Oletko sä menossa Fertilitsinglingille? Ei, kun mä oon nyt tuomassa pihdit. Mut mä oon no niin, sit mä niin, mitä mä oon nyt odottanut. Sit mä menen Fertilitsinglingille. Mutta eikö se pidä tehdä vähän sillä lailla, että tota... Yöllä tehdään Fertilitsinglingille. No joo, tehdään joo. Mutta sitten tässä peliinkin voitais vähän keskittyä. Niin tota... Kyllä. Niin, pitääks ne nostaa siitä niillä piheillä jotenkin poiskin? Eikö? Joo. Niin ei tipaha siitä ja sitä sitä. Kun me mennään sitten tähän raktoria vois liikuttaa ja... Muistaakseni ei. Toi on ihan Samun näköinen kone. Samu on käytti, Samuhan käytti, joo Samu käytti sitä siellä Angevinissä. Sama kone. Juu. Samuhan sitä suositteli ja kaikkea. Mm. Nonni. Yllätys. Eli Samu käyttämään tänne historia. Niin. Täällä on jo paalikärry kuitenkin odottelemassa. No, paalikärry jonkun perään, niin sit voi heittää sit ne vaan siihen. Niin, niin. Ottaisko se suoraan siitä kärjestä? Vois ottaakin. Mieti, kun se viekin sen, laittaakin sinne ilman käärin. Niin, niin, se on paha. Se olisi aika tarkka, joo. Mutta täällä tulee pihdit niin lujaa, kun ne pääsee tulee ja sama peli. Mm-hmm. Tää alkaa näyttää SP-heiniltä, kohta tää homma tää menee niin monimutkaiseksi. Mitä vittu se Samu nyt teki? Mä oon jäänyt häiritä. Mä voin nytten tässä kuvata tätä. Ei toi Allukaan niinku ihan maailman virkein kyllä oo. Allu on se virkeinen. Mutta Allu kävi kuitenkin Gigantissa ja asensi SSD. SSD, totta. Ja kun mä luulin, että se heittää vaan mut täältä vitun kannulta. Se laittoi sulle semmosen server muuten, että sä et voinut puhua. Me ei kuultu, mitä sä puhut siinä. En mä mitään semmoista tehnyt. Et tietenkään. Niin Samu kiukkaa. Tekin sen niin, kun mä just kysyin sitä kysymyksen, niin nyt mä heittäisin sen muteen. Niin, se voisi sanoa sitä vastausta. Niin, mä en kuulisi sitä sitten. Se olisi kyllä kurjaa. Se olisi kyllä kurjaa. Olisi kyllä kiva, kun tällä Valtralla voisi vetää harvesteri päällä. Niin kuin, että tällä voisi, siihen saisi harvesteri pään siihen keslaan. Eikö siihen? Niin, niin, niin. Ai että. Mut sille ei toki saisi niin isoja. Mm. Täältä tulee Aki. Ja sama peli. Mä oon kuvaajana nykyään. No, tänne tuli, täältä tulee. Tulee niin lujaa, kun tulee. Kun pääsee. Oi! Oho, vähän otti. Tosta noin. No, koitetaan aika testi mielessä. Niin, tossa on nyt tommonenkin. Mitenkäs? Paalipihit on muuten huonot käyttää tuon käärien kanssa. Öitä mintsille.
Joo, mintsi. Aki sanot kansöitä. Mistä sun paska? Hei, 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 moi moi. Paska juttu, ei elämä. Mitä rattaa hahmottaja tälle oikein tekee. Ja sen pitää nyt laittaa kierimään ja... Rataa. Samu, miten tätä ajetaan? No, että se kone päälle. Tää rataa. Ei se mene päälle. Ei vittu, eikö tällä IMT:llä saa tätäkään käytettyä? Ralli? Unfold. Farmingissa ralli. Noni, kato! Se toimii! Ja muuten sinä sitten pystyy isoimpia paaleja paalaa, että ne on vaan nyt pieniä, kun tähän alkaa käärimään. Joo. Kippasko se sitten kuitenkin? Ei se kipannu. Kippaa se automaattisesti. Oho! No eihän tässä sitten ole kellään mitään ongelmaa. Tässä muistaakseni. Vai oliko siellä vaihtoehtois, että saa kippaa automaattisesti tai napissa? No, mennään katsomaan. Tähän raktorille. Unload round bail. Turn automatic drop. No niin, kiitos. Sinne! Ai että, vielä kun olis palo tuohon taakse. Miten sen siitä kippaa nyt sit automaagisesti? Mun pitää jättää nää pihdit tänne. Hei, kun sun pitää ajaa se automaattiluot niin, kärry niin, pitää, mutta joo, vitsi kun ei raktorit riitä. Jos mä käyn Fertilitchinglinglinglailla myöhemmin. Mä jätän nää pihit nyt tähän. Jos pihtityötä, tai ei oo väliä kummalla tekee pihtityötä kyllä minulle, mutta... Tossa olis pihdit. Toikin pärjätä Lukasilla, että jos laittu suoraan pihreistä käärimään, niin sit se mukamas jäi noihin pihteihin, vaikka se kääri siellä. Tässä tämä jo toinen homma, mihin tuo IMT kykenee Aisan kannatuksen lisäksi on, tää on jo toinen homma. Muuten tässä ei omassa valtarassa oma kuormain. No niin, onko meillä suunnitelma? Meillä on tähän jonkinnäköinen suunnitelma. Tällä sit aletaan ottaa noita niitä käärittyjä laitoja johonkin. Mä kävin vasta tekemässä tässä noin. Ottaako sitä paljon kuitenkin? Niin sen pitää olla just tietyin päin vai? Et sitä ei voi laittaa sinne ihan miten vaan. Näyttää olevan. On vähän huonosti sinne kuulee. Pitääks ottaa? SP tutki tota logia, niin siellä taisi olla erroreita enempi muutenkin näissä muu modeissa. Haloo, ei oo 100 H live. Vielä 96 tuntia ennen kuin vain. Tulee, tää on 100 tunnin live mun välillä. Ehkä tulee. Mitä se on komento oli, että... Kauan kestää 100 tuntia. Mikä se komento oli, että näki kauan, kun oli seurannut? Vake. Joo. Eikö se nyt sit ite ota sitä automaattisesti siitä? No niin, juu. Pitää vaan laskea sen. Hieno. Nyt se sitten tiputtaa sen siihen, mutta mun mielestä se saisi tiputtaa vähän... Pääseekö ton kärryn kaasin sinne, mitenkäs? Että kuitenkin tiputtaa sen. Joo, kyllä siihen sai et, tiputuksen, että se helpottaa jo ihan helvetistä. Joo. Kerro, et kauan kestää. Siis noin... Ei kauan. Noin ei kauan. Ei mennä enää kovin kauan. Sanotaan näin. Sen verran osaan sanoa vain. Et ei kovin kauan. Mitä vittua, Aki? Mitä helvettiä? Mitenköhän siihen saadaan sitten tiputettua paaleja? Siis toimiiksi mukaan noin? Aki! Mitä? Sä et seuraa Paulia. Seuraa. Se hankki mulle lähestymiskellon ja... Seurasin niin lähellä. Oi, mä menen ojaan. On se kyllä melkoinen. On. Melkoinen mies.
Tää pitää laittaa tänne päähän nyt sit jotenkin. Niin tän takia mulla on 3 raptoria. Tässähän saa kiusaamisen ihan uudelle tasolle näköjään. Liika sentään sieltä. 8 kuukautta. Ai että. Niin. Ai sä pystyt mun kanavalle laittaa tommosia, että seuraanko me pahoillaan? Niin. Haloo? Niin. Vai pystyis vaikka laittaa, että seuraanko Kalle? Sieltä se tuli suoraan tänne. Ai että, tää toimii hienosti. Please not follow. Mhm. Ja meneekö se siitä ilman, että mä oon raktoris kuitenkin? Kai. Hekkinen. Ai. Tämähän saa ihan uusia piirteitä. Mutta siis... Tänne vois muuten laittaa mulla. Tässä meinaa voi olla aika pitkä setti täällä Miikalla. Seven years, 2 months. 27 days, 4 hours. Mitä helvettiä, Samu? Mitä helvettiä, Samu? Mitä, Samu? Mitä? Ei saatana! Mitä Samu ei tekee? Saatana! Samu on pervo. Following Philips. 1,5 vuotta. Huhhuh. Ei merä. Ai että HMT on töissä ja Valtra on töissä ilman, että niinku siis... Että tää onnistuu siis oikein yksinkin tää homma. Näköjään. Kun vaan on koneet. Ai niin se puottaa sen tosta ja... Niin tohon pudottaa ja sit se siitä pudottaa sen tonne. Välillä täytyy vaan käydä sit tätä kärryä tyhjää. Mut täytyis nyt vissiin laittaa silmät kiinni tosiaan vissiin ikuisesti. Täällä meinaa Mosa Racingin polkimet hymyilee liian. Mutta hintalappokin hymyilee kyllä sillä, että ei nyt kyllä ei. Täältä menee hienoksi. Onneksi se ei oo niin tarkka, mihin asennos se tuohon menee. Samu, sä huijasit tuon pihdeetähän tuon on ihan ok. Niin sen kun tuohon... Siis se välillä pukas niin, että se... Pihti. Ei, mut se, ne oli varmasti huonot ne sun pihdit. Et niin, ne on köveili. Nää on köveili. Joo, se voi olla. Kuka nyt? Ai että, komea kattoo, kun homma käy. Samu. Mitä? Siitä. Oliko se kumppis 100? No kyllähän alle. Minkä sen mihinkään kirjoitat? Paulille vai? Ei. Kyllä mä tiedän, mitä se on. Ai Philipsi. Ei. Amurant. Ai saatana Kalle. Mä nyt perin. Mitäkäs siitä? Mitä? Wow, what's going on? Samu, sairautesi voi ne jatkoa vielä vitun pitkään. Siitä ai, olisi hyvä ääni. Ei oo vielä, joo. Aki vois nyt kattoo, että onko siellä ne ton... No ei ollut mitään rallijuttuja, katoin aika paljon niitä, niin ei löytynyt kyllä. Kaikkia Grönholmia ja Appinta SF Timo oli, mutta se oli aika nopea sellainen. Mä en tykännyt tavallaan siitä. Okei. Okay. Tää menee hienosti. Nyt isataa siitä, kuka on Amorantti. 4 vuotta. Tuossa pitää olla tarkkaan, ettei laita suoraan perävaunu. Niin, no juu. Niin totta. No se. Se. Se ottaa sen siitä kyllä aika herkkää. Noihän näyttää aika simpseltä piheiltä kyllä. Hyvin toimii. Noi on siis omallakin kikkaa, mutta ihan tosi hyvä. Sen takia ne onkin DLCn takana. Hyvä, että te perustitte tän käärimispisteen tänne ihan pellon nurkkaan, niin on maksimallinen matkaa ja noita tuolta. No pitää vähän siirrytään. No sitten paitsi... Minä poistun Unten maille, syystä, ei. Että lähtö on 3 maissa. 3? Huhhuh. No, että pääsee aikaisin kotiin ja... Niin, mitäs se... sitten kotona? Siis ei mulla mitään niinku kotona varsin, mutta se, että on se nyt vähän niinku ikävää tulla joskus illalla 6 kotiin, ja jos voi tulla 3 kotiin tai aikaisemmin. Niin. Ja luultavasti toi, mulla menee se vähän sairasta herätä. On toi ihan älyttömiä noin lähet. Kyllä mä nyt ymmärrän, että lähtee joskus ajoissa, että 6 tai jotain, mutta... 6 on myöhään. Mut 6 on mukava tulla just kotiin. Toi paala ei varmaan... No ei joo. Kiveletetään tähänkin.
käärin, niin säästyy aika. Siinä mielessä, mutta kuten rahatilanteesta saatat ehkä huomata, niin ei semmoisen kuin näitä liisinkoneita. Mä kerkeen pitempään olla koneella, kun tuota lähtee vähän aikaisemmin ja tulee vähän aikaisemmin. No juu. En ainakaan pysty noin aikaisin, jos pitäisi niinku herätä ja mennä, niin en mä sitten jaksa sitä. Ihan helppona. Toisaalta nyt mun työmatka tällä hetkellä on noin 30 metriä kävellen, että kaaniaan tossa takapihalla, niin ei oo muuta. Ei sulla se pino vai varmaan ihan siinä. No pino ei oo tossa takapihalla, että se on tuolla vähän, ehkä vähän kaukana, kun en noita tukkia niin ihan kauheasti hakata. Pitää tässä koko ajan. Tuossa pari kertaa viiden maissa heräsi ja kuudeksi koitti työmaalle, niin kyllä aamulla niin saatanasti väsytti, että vähän pelotti ajaa. Kyllä se kuudeksi pitää mennä. Ja sitten ilta on ihan hyvä lähteä. Joo, 7 työmaalla. Monentako se me lähdettiin Ukrainan reissuun? Ei, kun 6 pitää olla töissä. Se oli kans aika varhain. Ihan viimeistään 4 töissä. Jossain. Mä oon seurannut hiljitsiä tunnin pidempään kuin oikein. Siinä kohdassa, kun lähtee riittävän aikaisin, niin ei oo niin hirveesti liikennettä kuin lähtee. Se on totta, ja se sitten jos totta tekee jotain vaikka istutustöitä, niin on mukava kuin viileet. Ilta 6 ja aamu 8 kotiin. Tai aamu 8 asti tekee töitä, niin se on hyvä. Taisi olla 4. Joo, no mä jotain. Se oli kyllä kans. Kumaan yritettiin varhain ja mentiin nukkuun, tai jo mentiin sillänsä nukkuun, mutta ei oikein saanut kyllä lunta. Miten Miika teillä oli suolla vuonna? Suolla vuorot. Sillä lailla, kun eihän kerkiä sinne ja on siinä. Eihän reppana ole siellä ollut. En mä tänä vuonna ollut. Se on tehnyt päivävuoro. Niin ja muutenkin ollut niin kuin, tyyli yksittäisiä ikkoja tai jotain. Juu. Ei oo hirveänä viime aikkoina päässyt suolle. Pikkusen vittuna tullut tuota vettä. No nyt on joo sillä lailla. Lauantaina kävin ihan piloillaan kahtomassa tää. Vittu, eikö siellä oikeesti tapahdu mitta, niin vittu, mikä lampi sinne on ilmeisesti, mennä suo. Tohon menee vielä 9 paalia, eikä kun 3. Joo, ei mitään. Näkemiin, hei. Näkemiin, hei, kiitos. Moi, kiitos, moi. Montako tohon menee? 24 kaikesta. Joo. Vai 21? Okei, okay. No. Katsotaan. Ei tää näytä. 24. Se on 14.58%. Pystyt päättelemään prosenteista. No joo, päätellä. Niin no joo, ok. Elikkä se on 12 kertaa 24. Eli ammattilainen se. Perjantaina lupasi 60 pilliä vettä. Huh. Aksu is not following homo. Aksu. Se on homo. Eihän sitä nyt kukaan followa, mitä helvetta. Ei tietenkään. Missä mullakaan kovin montaa vuotta kuitenkin. Make on 2 päivää pitempään followannu Amurantia. Mikä vittu tuo on? Haloo. Amurantti vai? Sinä, eikö sun okay jos jonkun pitäis tietää? Okei. Okay, niin. Se on semmonen nainen, mikä istuu jossain ammeessa ja ammen nainen. Striimailee sieltä. Tässä on kyllä niinku ketju automittaisoitu, että niinku kaksi kattoo, kun yksi ei tee yhtään mitään. Okei, tota niin näköjään kun aina kerkiää tuohon aika lailla, kun toi on valmi, niin nyt hyödyt sä siirtääkään, että tää on pullonkaulun tää käävi. Tuolloin kun mä oon aloittanut Amoranttia seuraamaan, ja kun Make on 2 päivää ennemmin, niin silloin oli silloin joku semmonen juttu, että ei oo raptoreita, Jesse. Jollain, jotenkin arvonnasta tai jotain siellä niitä oli. Niin sitten kun sai subin, niin sai OnlyFans. Tämä, toi. Aivan. Toi raptori. Niin tottakaihan sen piti sitten hankkia. Totta. Kun Make sen silloin sai. Tai ainakin kovasti uhos, että sai. Mä en tiedä saanko mä bännit, jos mä näytän tätä Amorantin. Mut mä ihan vilaukselta näytän tätä lähetystä tässä. Se on nytkin näyttää olevan livenä. Ohohohoho! Tää ei oo kyllä vissiin. Ei, tää ei oo vissiin livenä. Itse asiassa. Siinä on vaan sen kuva. Okei. Okay. Se on varmaan jossain yksityis. Mulla on jäätynyt tästä. Jep.
Tää on varmaan, mut siis täs niinku kiteytyy tää, et minkä tyyppistä. Mulla ees toimi akilliveen. Minkä tyyppistä siellä laitetaan menemään. No, nyt muuten Twitchi vissiin jotain. Ja tuotako työ vittu katot? Aa, eli se pätkii ja siellä pätkii ja täällä pätkii ja... Miikalla ei pätki. Mutta Akilla pätkii tosi pahasti. Okei. No niin, jos siirrytään tätä samalla. Toi missäs amo, lähempänä pätkii niitä vaaleja? Okei, tää vähän pätkii tää... Joo. Aki, kerro suunta missä pätkii on vaaleja. Siellä niitä on kaikkialla, joo. No olisi esim. Tässä tämä. Mulla on tää tietokone taas ihan seis. Joo, 99 pinnaa. En tiedä, kuka se oli, en koskaan nähnyt ketään. Varmaan tossa. Joo, striimi on aika. Ei, olis hyvä, on se. No mä kannan. Ihan täysin joo. Aki osas kertoo sen tästä tarinaa. Heti alko pätkimään, kun vilkasaa moranttia. No näin se vaan menee. Niin se vaan menee, niin näin se vaan menee. Siis... Mä tarvin ohjelman oikeesti, millä mä katon, että miten kuumana tää käy, koska ihan tosi lakinen on nyt tämä. HV Info. No joo. Se kun mulla piti se mun mielestä olla asennettuna, kun toi käytti toi... Stream Deck sitä. Kuinkahan kaukaa tämä ottais? 93 on CPUn käyttö. Että... Mm-hmm. No siitähän se tulee. Ei mene niin helposti. Nyt se ja alkaa siis... tekemään tommosta. Esimerkiksi kun tota... Liikuttaa hiirtä tässä näytöllä, niin se välillä lakaa, niin se ei ole niinku paras mahdollinen. Se vähän tuo pyöritys vähän häiritsee, pitää odottaa olla silti jo valmis. Onneksi se jaksaa pyörittää. Lämpötähnät sellaista, kun lykäset tuota coolerin irti, niin tulee prossu mukaan. Se on nyt ihan mielenkiintoinen jostain nähdä se lämpötila. OV Info, mistä sitä? En uskalla painaa mitään näistä nappeja. Sehän otti. Mainoskatko pitää käynnistää se siinä jossain tietyssä tilassa. Akin kone ei kestä videon katselua samalla, samoin hän kävi sen jonkun frisbeegolf-videon kanssa, joo. Sulla aukeaa tää HV-info-ikkuna ja kirjoitatte vain anturit ja alkaa. Okei. Okay. Niin sitten se saat sieltä näkypinnä. Pauli kaapeli modemi moment, kun kahdesti katkesi live sen takia, kun modemi sanoi sopimuksen irti minuutin sisällä. No niin. Mitä? Ei voi arvata kenen viesti. Ei voi arvata kenen viesti. Mä näen sen, mä mietin. Pitääkö mun mennä sinne tämän ultralle ja... My brain is commit suicide. Niin muuten, Jesse. Sensor warning. Jesse, mitä sun kortille on? Onks sä leikellyt sun korttia, että sä oot pystynyt maksaa sille? Jesse sai uuden kortin OP:lta, niin se on, ei kuulemma mahu edes tuohon kortin lukijaankaan. Aha jaa, ai se on niin iso. No. Onko siellä paljon rahaa? Ei täällä oo mitään näkökulmaa. Mulla on ollut jo ainakaan liian iso kortti. Iso kortti. Käsittääkseni. Oh, kai se sillä ei toimi. Jesse vois mennä... leipemään tässä. Jesse kun on ammattilainen, niin vois mennä Movelandiaan peli- ja laiteongelmat kanavalle ja auttaa tätä Taateri-nimistä kaveria. No se on muuten joo. No niin. Voisi saada jonkun Jesse-roolin sitten, kun tarpeeksi hyvin auttaa kaikkia. Joo. Onkin haluttu. To mieti. Siis on, nimimerkillä Taateliko on joku ongelma siellä. Nyt hän haluaa vaihteeksi säätää tietokonetta. Aijaa. Pyörii ja siitä! Ai että kyllä, nyt on hienosti. Tavoitelämpötila taskettu 7.4 ja kohta ihmetellään, kun ei pyöri mikään. Joo. Ei. Toi näytönohjaajan trottlettaa 7.4, missä se on tyyli niinku idlenä. Ei saa. Jep. Uhuh. Täällä on paaluja. Eli paaleja. Ei oo sähköpaaluja, nämä. Make tää kirkistelee liikaa. Haloo, Make. No Make on ihan... petturi!
vähän eteen. Joo, kyllä. Ai että. Onpas nätiä. Gaming! Oho. Kello 10. Me sanotaan nyt ainakin tästä lähetyksestä. Moi. Hallo, sieltä meidän tietokone. Ja lomalainen tuli kans heti, kun oltiin lopettamassa. Mikä lomalainen? Ai, mikä pitää aina elokuun jonnekin Deere. MRD:llä saa paikan päällä. Älä vielä myy niitä paaleja, anna niiden käydä. Nää on tehtävän paaleja, niin kai ne... Eiks ne oo? Tarvii antaa käydä. Jep. Joku sitä sanoi. Kun mä siinä yhdessä välissä meinasin niinku, että mä en ota näitä tehtävää, kun mä alan odottelemaan sitä aikaa. Olisiko nopea loli? Ois nopea loli. Ois, mutta ei Urjavaara jaksoon tule. Ei tietenkään. Mutta tää päättyy tästä... Jos nyt toi kärry täyteen, eli... Moi, kiitos, moi kaikki. Sinne liveen. Tässä mennään ihan hetki, ei kauaakaan. Ai jättäkö, se menee niin hienosti toi paali tosta. Siis ihan viimeinen pikku semmonen luikautus. Ai, tuu nyt kattoon lähellä. Moi on tykkä. Siis kun se josta kierii, sit just kun se on pysähtymä, niin toi vierestä nappaa sen. Tää on niin... Se on niin smoothie. Ai miksi oli käyttäjältä? Akikuraidit. Ai sieltä tuli moila. Ai että. Hei. Aina sit kannattaa vielä. Ai että. Siitä. Ja noi! Sinne. Sieltä tuli. Noin, se on oikein hyvä siinä. Kato, kun on paljon rairaaria tuolta Akikyltä tullut laittamoilija sitten. Ihan mieletöntä. Näppäimistä 54 katsoa. Siellä jonkun verran oli kummiskin ihan uusia. Tai joo, niin ei ollut samoja. Ei kattonut. Luulis sen pukittavan. Ehkä se... Niin. Siitä! Ja! Vui sinne! Se laittaa ne jotenkin kahteen kertaan ne raidista tullaan tai jotain. Koska ei varmasti ollut noin monta uniikkaa. Kiitoksia Espe ja kiitos Aki. Ja kiitos kaikille katsojille. Kiitos Muve. Ui että. Se on 100 jaksoa tehty tätäkin. Huhhuh, se on ja paljon. Ja ei olla vielä puolessa välissä. ehkä. Mutta välillä ehkä tulee jossain vaiheessa jotain muuta, mutta ei vielä. Ei vielä. Kiitos Muve ja herras. Kiitos Olttiskin tosiaan. Olis kannattanut ottaa velkaa tohon traktoriin, niin sitten olisi ollaan halvemmaksi maksaa lainaa. Siis siinä mielessä kai ehkä juu. Mut jotenkin näin se on mukavampi maksaa sitä itelle. Kun siinä ei mene, kun sit niitä korkoja. Toki se on niinkun ehkä helpommin hallittavissa se niinku lainahomma. Totta sitten, nyt on kyllä. Koiran valee omia palleja, ai saatana. Mut juu, mitä jaksoa pissata odotellessa. Aivan niin juu. Kyllä. Toi ei muuten toimi näköjään, toi sun shoutoutti linkki, joo. Sä oot typottanut sinne jotain. Onko jotain mukaan? Näppänääkin. Se ei toimi. No okei, no se ei sit toiminut, mutta saako sen sitten, jos ottaa tuon linkin tosta niinku ite? Ei. Toimiks? Okei. Ei, sulla on joku sulla on tossa väärin. Ai. Ei oo tosiaan ankeviina. Mut joo, me kiitämme ja kuittaamme tosiaan. Tuleeko huomenna? Ei, ehkä tulee huomenna. Mut en lupaa mitään, mut siis voi tulla. Kiitoksia kaikille mukana olleille. Misteri Jonttikka, SP follow 3 kuukautta. Jonttikka, haloo. Okei. Okei. Se on suuttunut Miikalle ja unfollannut. Resetoituuko toi laskurit? Kiitos. Moi. Uskollinen fani. 3 kuukautta.